Onko mikrofoni oikein? Taittaa olla. On kuullut läpi jo kahteen kertaan. Joo. Striimi-iltahan se on. Striimi-ilta. Ollaan näköjään ykkössivulla siellä. 4112. Kaket sulle päivää. Päivää. Missä vielä on hetki ennen kuin alkaa, tunnin verran. Tunnin verran noita on. Kohta tuota katsottavasti tuo homma. Mitä vittu teki? Iltoja, Hanna. Sekkoillaan, jotta puhelin. Olevinnaan viestiä, mutta mitään ei oo. Niin tuota... Voisin pelata tuota vähän tuota, pitäisikö sinne tallettua pikkusen. 2.50 ja mulla on sille se striimibonus on. Tilinumero tai passon näytellä pannas hetkiseksi pois.
Pankkitunnus, hyväksy talletus. Onko sulla katetta ennen koko tilille? No just. Saanko me nyt sen ponaarin tuosta? Joo, hyvä, sain ponaarin samalla. Sain ponaarin. Pitää tuota säättää tuo, nyt on uusi layout, niin säättää vähän tuota kuvaa minua. Tämä on tämä toinen. No, kai se tuosta näkyy. Tiedä, onko niin kohdalla välttämättä. Iltoja, Ulla-Maja. Joo, terve. Edellinen depo ei mennyt oikein hyvin. Kokeilla vielä joku kierros tätä lisää. Vähän juomaa, voimajuomaa, niin jaksa striimata. Okei, joo. Se on aina kiva työviikon, kun sitä pääsee vapaalle niin sanotusti, kyllä. Ja mikäpä siinä, ei kai se ananaslonkero niin pahaa ottaa ainakaan se vaikutus siinä. Jep. Nyt ollaankin vähän isot striimajat, kaikki on jossain lomilla, huitsi helekkarissa, niin ei ole paljon kimppoja tänä iltana. Siellä tosi hyppis vettää meidän jälkeen Haksa Pragma Huntin. Ei ole kelloaikaa, mutta välittömästi meidän kimpan jälkeen, niin ei voi samaan aikaan vettää kuin ennen titriitä, niin hänellä on 100 € addoni siellä, niin pitää itsekin vielä vähän laittaa sinne. Minä en valitettavasti voi hänen striimissä mennä, vaikka se vettääkin tuosta seinän toisilta puolen. Mulla on bännitvitsi, niin jos minun naama esiintyy siellä, niin se sitten tullut bännit hänellekin. Niin pitää minun tyyttyä kahtomaan tuosta telekkarista. Televisiosta sitä, mutta hänellä saattaa olla VT käymässä. Niin, hänellä saattaa olla naisseuraa, sillä saa nähdä. Uskaltaako kamera eteen mennä? Kiitoksia. Kiitoksia tosi paljon tuosta. Mitketti. Niin, tuosta supi-giftistä. Hukka veelle meni. Kiitoksia tosi paljon. Samalla nähtiin, että tuo uusi alertti toimii tuossa. Näyttäisi nuo sivut kyllä muutenkin nyt pelaavan. Eipä oikein tämäkin lähtenyt. Onko jotta peli toivottu? Pompei. Ui, vasta pelattiin sitä. Milloin vasta? Joku ilta sitten. Oli keskiviikkona. No, voidaanhan me 50 kiekkoista pelata. Iltoja, Sirpa. Jep, kontenttila Sirpa. Iltaa. Tervetuloa striimiä seuraamaan. Mulla Maijalla ei vieläkään niitä pistettä. En minä kahtu, saataisiko me niitä lisää. Voisin minä muuttaa minkä verran niitä saa niitä pisteitä. Number of points your viewers will earn every 5 minutes. Panna 5 minuutin välleen kuule
50 pistettä. Tuohon pannaan vaikka 75. 75 pistettä tullaan 5 minuutin välle. Ja rupeaa vaan ihmisille tulemaan. No nyt minä muutin sen. Toivottavasti pelon vaan. Saako supi enemmän? Annapas minä kato. Subscription points. Sitä en pysty edes säätämään, mutta kyllä. Supaja saa suoraan tuota... ...500 pistettä näköjään kerralla. Ja minä en pysty säätämään tuota bonus points every 5 minutes subscribers. En pysty säätämään, koska pitäisi olla premium-käyttäjä ja minä en ole premium-käyttäjä. Paljonko se premium-käyttäjä maksaa? Ei maksa, vaan pitää saavuttaa ne tietyt jutut. Aijan. Mulla ei ole täyttynyt vielä ne... Näköjään suopi. Siis premium-käyttäjä tarkoittaa, että minä olen premium-lähettäjä. Mun pitäisi saada 75 katsojaa yhtäaikaisesti pidettyä ja 12 striimiä kuussa. Ei ottaa muita semmosia, mitä pitää saavuttaa. Minä en ole vielä saavuttanut 75 katsojaa Kikissä, niin se on yksi niistä kohdista, mikä pitää saada. Mutta eiköhän tuo ollut paramilla yli 30, että en tuo tarvisiko vähän yli tuplat tulla. Vähän yli tuplat tulla. Jospa se vielä joku päivä. Ootko pelannut näitä pelejä paljon? No, voi sanoa, että olen näitä pelannut, mutta tuota hyvin hyvin pienillä panoksilla. Tanjan kanssa aloittiin 20 sentillä ja semmosilla. Maks 60 senttiä. Ei ole milloinkaan oltu semmoisia niin sanottuja isoja pelaajia. Okay. Ei vaan kerta kaikkiaan varaa pelata isolla panoksella. Niin kuin nytkin, niin ei pelata kuin eurolla. Tämä ei ole aika iso meille. No ukkelit ei tule koskaan tuohon alakkumia huomana. Ei niitä ole siellä. Vaelinti pitäisi tulla. Sitten käytä myös. Aika hyvä salto on näkyy tuolla jo 4200 tuolla. Menne 6 000 varmaan. Varmaan menne yli 5 000 ainakin ja saahan tuo 400 euro addoni niin saahan siihen. Tänään yritetään amppariin vähän ja 50 kierrosta, eli 10 500 euro eestä ja sitten 50 kiekkaa vielä yritetään jammin jarssiin. Se on vitosen maksi, niin 7,5 euro eestä niitä. Sitten loput huntattaa niin sanotusti. Ei tää antanut mitään. Ei mitään. Pystykään tää peli antamaan yhtään mitään. No, mikä on tavallinen panos? Se vähän riippuu, mitä kelläkin on varaa pelata. Mulla nyt ei ole... Kyllä minä joskus pelaan 2 eurolla, mutta se on kyllä ehdoton maksimi. Tietysti noissa ruletissa ja crazy timeissa on pakko pelata vähän isommalla. Ei sillä voi... Tai voihan siellä pelata 2 eurolla, mutta ei mitään voita kyllä. Niin, ihan pienellä panoksellakin sama tuota fiilis saa aikaa. Eihän ne voitot ole niin isoja, mutta ei ole häviätkään. Ihan jokainen pelaa semmoisella panoksella, mikä tuntuu itselle ok. Ei ole kimppa alkanut. Kimppa alkaa kello 20. Täällä se on vielä auki, täällä etusivulla näkyy olla ykkösenä tässä listassa.
Yköisenä. Vielä on tunnin verran. 8000 exponaarista, niin no se on, ei kuule kannata olla pahoilla. Mitkä lahjoitti supin taas jollekin, en nähnyt kelle, mutta isot kiitokset. Isot kiitokset siitä. Iltaa pikkumään. Kuitenkin on... Jukeboksihan tuossa. Jukeboksille meni, joo. Tässähän on tulukko. Muutamia uusia ääniä on laittanut tuohon. Voitais testata, toimiiko ne. Minäpä käytän ne, niin on ilmaisia, niin ei mä teidän pisteet. Elikkä minä olen lisännyt sinne semmoisen kuin huutomerkki Niilo 22, joka ne saattaa tietää, tai joku tietää, kuka Niilo 22. Sen ääni pitäisi kuulua nyt, kuunnellaan. Ja jos tuntuu, että tää on ihan paskaa, niin sitten ei tarvitse katsella. Sitten vaan ei tarvitse katsella. No, siinä oli yksi. Jytky, toimiiko se? Tuli iso jytty! Tänään on tilipäivä! Ehkä tuotakin voidaan käyttää jossain tilanteessa, en tiedä. Saa nähdä. Niin, Soini. Se sopii tuohon, jos joskus tulee iso voitto, niin voi laittaa tuon. Makpulla, kiitoksia followista. Kiitoksia followista. Ootko saanut monta subeja kikissä? Kikissä? Ei niitä, voi minä kahta monta niitä on, mutta ei niitä varmaan hyvin monta ole. Ei niitä ole seuraajikkaa kuin 178. On niitä nyt jokunen. Katsottas. Tilaajat. 7 kappaletta on tilaajia. Kyllä niitä nyt jotakin on. Ei nyt ihan... Ihan on nollilla. Mikä tää on? En tiedä mikä se on. Pannas äänet takaisin. Tästä pelistä ei kyllä ihan herkkää saa. Ponaari kyllä tästäkään. No ei se mitään. Ei aina saa. Suosittuja hittipelejä. No mitäs täällä on suosituissa? Bloodsuckers, Tox House, Extra Chili, Sweet Bonanza, Starburst, Stakkemi. Voisiko Stakkemi vähän se sitten? No, ne on säädetty kyllä isolle nuo. Mulle ei vittuilla vähäkään. Nolla toleranssi. Aina voi vähän vittuilla. Oh, mitäkään aukosta. Voi olla, että jotkut äänet vähän hiljaisempia. Mahdollisesti liltuk sitten kimpassa käyn. Omalla rahalla yleensä pelaan just niin kuin itse haluan. Kiitoksia ehdotuksesta kuitenkin. Se on mitä harvoja kertoja, kun minä saan pelata rauhassa. Onko tuo ruskea, miten miten haluan? Mikä? Ruskea värännen. Ei ne ollut mikään vahvoja. Kaikki oli ihan hyviä. Onpa huonosti lähtenyt taas. Depoliikkeelle 110 euroa mennyt, ei mitään. 10 minuuttia on päässyt eteenpäin. Ettekö te? Kyllä, pelataan. Kyllä, mennään. Viime viikolla pelattiin katsojien peliä 100%. Mutta ei se nyt sitä tarkoita, että mun pitää ruveta tässä toivepeliä pelaamaan. Omalla depolla kuitenkaan. Oho. Toni S. Toivet bännissä. Kaikkien muidenkin. Ulla, että sen puolen niinku... Tänä päivänä on semmonen kimpa. Niin, kokeillaan tällä kertaa niin päin. Slotspäntikin saapunut paikalle. Terve. Terve.
teillä näkyy olevan joku iso kimppa tulossa. Käykkähän muutkin tutustumassa tuolla budin sivulla joku miittikimppa. Siellä on paljon porukkaa on tuota, ja isot addonit näkyy olevan. Oliko se 19. päivä? Saat slotspat korjata, jos se ei ollut 19. Muistelen, että oli. Saat luvan. Kuka antoi luvan, hoikka poika? Minä annoin justissa. Vai sinä annoit? Ei meillä ole olutta. Ensi viikko perjantaina. Jep, niin siitä varmaan tulee huikkee striimi ja huikkee kimppa. Niin se on 19. päivä. Kyllä, käykkähän tsekkaamassa ja katsomassa ja saa sinne varmaan liittyykin, ei se varmaan kielletty ole. Iso kööri paikalla. Okei. Okay. Pitäkää vaan kahtumassa se striimi ainakin teidän. Nyt näyttää kyllä huonolta tämä alaku tässä. Monelta se alakkoi. Muistat se? Onko se 7 vai? Mä kuulettava monelta se oli. No siitä taas paras voitto tänä päivänä toisessa, 22€. Ilta Tuomo. Hyvää iltaa Siitosen Tuomolle. Ei ole aika. No ei sitä aina tiedä, mihin aikaan ne alakkaan. Nehän, se on vähän niin kuin tuolla Niilolla, että kello voi olla juuri sen verran, kun sinä tätä videota katselit. Niin se on juuri näin. Pitää muuten osallistua. Ensi viikon perjantai. Monella taas teillä on, vai ettekö vielä päättänyt, Erkki? Eihän ne voi tietää välttämättä. Voihan vai trappetti. No mitä sä ottaa antaa? Otapas vähän hieman. Sen huomasin, että tämä peli Bonarilla maksaa suhtkot hyvin. Niin kuin lähelle se ostohinnan vähintään, mutta... Aha, okei. Okay. Se on niin myöhä. Kuitenkin. Mutta ei ole mikään helppo saa, kyllä. Okei. Okay. Nyt kane ja ruuttu. Kana paistuu. Että muista osallistua. Ja kahto, tietysti. Paljon liveä tulossa myös. Joskähän minunkin tuota laittaa vappuna paljon liveä. Meilläkin olisi tuossa. En tiedä vaan, onko sinne sitä naiskaunnetta, kun minä sillä yksinä olen. Mutta... Men boobsia voi näkyä. Oho. Meinas luvata. Pappa ei saa katsoa, kun näin niin saa tarvita veripakenemaan yläpäästä alapäähän, jos minä semmoisia näen. Ei kyllä uskalla. Niin, K18. Ai niin, kun meikäläinen ei oo. Voi että kun tänään aukkes kympillä se ampparipesä, olisi kova juttu kyllä. Nyt saa nähdä, miten käypi meillä. Saltosta tullut tänään kyllä aika raju on tuota 4500 plus 400 tullut addoni. Niin on jo noin 5000 nyt. Ja vielä on 45 minuuttia aikaa, niin tulee hyvä salto tänä päivänä kyllä. Siellä ei monta kimppaa oo tuota, siellä on, kävin kahtelemassa, niin eipä siellä oikein niinku bonushunttia juuri ollenkaan tänä iltana. Niin ainut minkä minä löysin, Hyppis. Niin on tää Hyppiksen kimppa, on tuota Pragma ja Haksan huntti. No
ei ne nyt huonot valmistet kumpikka on. Niin tota saatte tämän nähdä tänä päivänä livessä. VT Kaunotar. Pitää itsekin osallistua tuohon vielä. Hyppiksellä on nyt tota muutaman viikon ajan. Tämän kuukauden ajan on addonit tuossa. Hän on ne omalla ansioillaan saanut tuota, niin, mutta ne ei välttämättä jatku, että toivottavasti pysyisivät, että kimpat kuitenkin on jonkinnäköisesti jonkin kokoisia. Siitähän se kaikki riippuu, että miten addonia saa, että kimpat pitää olla tuota kasinun mielestä sillä tavalla heille kannattavia. Sehän on promoa heidän puolelta, että eihän ne mitään hyvän tekeväisyyslaitoksia, kyllä jokainen sen ymmärtää. Toivottavasti hän saa jatkossakin noita sitten. Mut katsotaan, ne on hänen juttuja, ei minun. Minä en osaa arvioida, mitä pitää kimppojen koko olla, että tuota saa addoni, mutta sen on huomannut, jos on tämmönen, niin kuin meikäläisillä on nämä kimpat, tai meillä, kaikkihan me ollaan siinä yhdessä, niin meillähän on yleensä perjantai-kimmat 5-15 000, niin siihen saa 400 euroa addoni. En tiedä, minkälainen kimppo pitäisi olla, että saisi tonni addoni. Pitäisikö olla 35 000? En niin isoksi varmaan saa, ei saada niin isoksi tätä kasvatettua, mutta 400 euroa addoni on saatu. Ollaan tyytyväisiä siihen. Sehän oli ennen pienempi tämäkin. Eihän tämäkään ollut ennen kuin, oliko se 200? Satku oli. Vai oliko se 100 se oli? Niin, nyt se on ollut jonkun aikaa 400. Voi se joku päivä taas pienentyy, jos kahtovat, että saattaa se olla välillä 200, en muista yhtään. Joku en muista mitään. Nämä karkkit on kaikki hajana. Onko se palaa siihen pieniä? En tiedä, onko se murskaatunut jonkun maitopurkin alla kassissa tai jonnekin. Eikä ne sille voi murskauttu, kun ne... Se oli vaan arvio, en minä tiedä. Kuljetetaan samassa paketissa, missä on muutkin karkit. No ei vai trapittikä kyllä lähe. Ei lähe. On me tästä joskus saatu ihan pellaamallakin kimpassa, mutta... Yksin näin on tätä pellaanut. Miksi ne kaikki piti mennä tuohon sammaan? No siinä sulle ei. Itse kun yhdistäisi jotta. Yhdistä jotta. No ykkösen ja kakkosen. Vihreät ei riitä kyllä millään. 4 euroa vaan tuolla. Tästä tullaan banaani. Halapa banaani näyttäisi olevan täällä. No 100x. Joo, mutta jos pienemmälle ostan, niin sehän maksaa pienen vähemmän. Joo, mutta en minä osta kyllä nyt polarit. Ei viimeksi oikein hyvin mennyt mun polariostot. Tule. No niin, nyt. Tuli siihen tuommoinen lintu. No ei se käy. Ei käynyt. Harakka tuli siihen sotkemman koko homman. Harakka tuli sotkemaan. No, 11 euron voitto. Niin, tää on me saatu slotspentaa monta kertaa, että ei se siitä ole, mutta on tää vaikea kyllä. Tässä huvikseni tätä omaa deppoa. Tässä on 250 omaa ja 250 on bonusta tässä. Niin. Iltoja, Pauli. Saanut Putsinulta muutaman näitä henkilökohtaisia talletusbonuksia. Joku teillä siellä Virossa lämmintä? Onhan siellä varmaan. Onhan se nyt sekin etelämpänä 600 kilsaa tästä enemmänkin. Joku tee paita sillä.
Pystyy kävelemään. T-paita sillä pystyy vaikka 40 asteen pakkasella. Se on eri juttu, että miten kauan. Pystyy. Pauli on saapunut sieltä Vaasan seudulta katselemaan. Tervetuloa. Ahaa, se Suomessa on, okei. Okay. 100 kiekkoa meni läpi. Kohta 10 kierrosta vielä. Sitten vaihtuu kyllä joku toinen mylly tähän tilalle. Mä mylly on jauhannut ihan tarpeeksi. Päätty mennä sinne sitten. Ei vaan maksa kovin paljon. Aika sinne aurinkopaneelikauppiaatkin soittelee. Tänä aamuna soitti. Eikö ollut 9 kello vielä? Olisi kuulemma tulossa käymään meille mittailemaan, miten ne mahtuu meille. Ei ne kysy edes halluunko minä niitä. On kyllä aggressiivinen tuo markkinointi heille. Duckhouse. Dog or alive. Melkein Vaasasta. Niin, sitä minä sanoin, että rannikolta kuitenkin. Siitä pääsee soutamalla. Helsingistä Vaassaan kuitenkin, että ei se nyt niin kaukana ole sille mietittynä. Niin en tiedä mikä niissä on tuotto niissä aurinkopaneelissa. Jos ilmasissa on, niin voisin ottaa. Mitäkö? Vaan tuohon pihalle ja annan jauhaa sähköä. Pihalle. Niin, rakennan jonkun jutun. Just. Niin, kyllä minä joskus kuulin niitä hintoja, niin ne ei lähde millään tonnilla eikä kahdella, vaan se voi olla, että se on 10-20 000 niiden paneeleiden ja laitteistojen hinta asennettuna, että kyllähän siinä saa tuota jonkun aikainen jauha, että tulee takaisin se. Ainut mikä olisi semmoinen, kun on miettinyt, niin semmoinen järkevä juttu. Jos asus jossain, ei sen tarvi olla mikään niinku raju koski, vaan ihan semmoinen virtaava vesi, missä nyt suhtkot virtaava, niin pienemmäkin sähköt saisi semmoisesta. En tiedä miten laillista se olisi tehdä semmoinen sivuuoma siihen ja generaattorit ja muut systeemit, mutta sille, että se talvellakin virtaisi. Niin, ei, sitä minäkin osaamaan mieltä, että talvella milloin tarvittaa sähkö, niin ei ole kuin pilviä taivaalla. Eihän niiden tuotto ole kuin muutama 100 wattia vaan talvella, että ei ole kilowatteja. Talvella kyllä harvinaista, jos paistaa aurinko. Harvinaista on nyt ollut tämä pelit, miten huonosti maksella. Kohta puolet mennyt, enkä pelannut kuin parikymmentä minuuttia. Ei mitään, ei osu. Tämmöstä tää yleensä on. Ja mennään kierrätykselle ihan justiinsa taas. Ei vaan tällä omalla osuvalla, ei narahtele. Ei mitään. Taisi olla se Stakkemin 20 suurin voitto tähän mennessä. Tule. Yritys edes.
Tossakin on tiedotusvirhe. Tai joku uusi Stockhouse. Ei tää nyt hirveästi ero kyllä entisestäkään. Sen verran on muuttunut, että voi saada lisää kierroksia kesken tota ponarin. Ja ne kertomien arvo voi nousta. Muutenhan tää on aika identtinen. On kyllä kauheaks keksitty peli, voisin sanoa. No, onko mikä peli hyvä? Me sitä tarkoittaa, vaan tuossa koira polttaa tupakkoa ja ampuu pistolilla. No, se on nykymeininki. Nykymeininki on. Vielä 15 €, niin mennään 12 500 € kierrätykselle. Voi. Joku depohan mulla oli silloin, oli euroa vaille, että olisi mennyt kierrätykselle. Ja siitä nousin. Meillä on nytkin 5 000 kotiutukseen. Mut se on vaan kerran sattunut. Ei löy. Ei millään ei löy. Pakko on vaihtaa peli, ei tästä tule. Moni ei tykkää tästä uudesta. Tämä on jo uusi, mutta tuli jo uudempikin haksaavi. Mutta minä tykkään tästä kyllä. No sinä on minä ja sinä. Niin tämä on ihan hyvä peli. On tosi hyvä. Ei ole vielä mitään jättivoittoja tullut, mutta... Ei se mitään hyppää ole. Mutta jotakin on tästä tullut. Muutama sata x. Vai tulikohan yhdessä 10 sentillä saattiin 200, niin oliko se 2000 x? Niin kuin. Moi Arturi. Se oli 10 sentin panos. Leinosen Arturi on tullut. Hyvää iltaa. Meillä on tänään 5 000 jo kasassa. Tuohon tullut vielä 400 € add-on, eli 5 400 on. Meillä on vähän reilu puoli tuntia aikaa, niin lähdetään paakuttamaan tuota. Siellä on tänään amppari kakkonen, mutta sitä ei pelata kuin 500 €. 10 panoksella 50 kiekkaa. Millä petsillä meillä? 10 panoksella pelattaa amppari ja 5 panoksella jammin jarssi. Molempia 50 kiekkaa, eli 750 € menee niihin. Antas muuten? No, tänään on 100-prosenttinen päätäntävalta meille, että... Varmaan hirveän isoilla kannata lähteä, niin saisi enemmän ponareita. Minä luulen, että kakkonen on minimi, mutta 5 on maksimi. Sillä välillä, vähän riippuen pelistä, niin pyöritellään. Onnistuttaako me paremmin kuin katsojat viime viikolla? Viime viikolla 30% tuli takaisin. Katsojat valihti kaikki pelit. Tosi eihän sillä ole mitään merkitystä, mutta niinku tuommoista leikkimielistä kilpailua kuitenkin. Niin, ajattelin sanoen just samaa. Meidän kimpan jälkeen hyppisvettää sitten
omansa. Pragma Haksahuntti. Sillä ei ole kelloaika. Eikö sulla tuo on tossa? Niin, se vaihdettaa sitten sit. Mä kirjoittaa siihen. Bonus Hunt. Minä sen vaihtelen. Eihän minä tiedä paljon se summa on, mutta panna 5000 siihen. No oli jo 5000. Se vaihtui nyt jo. En tiedä, kahtonut kävikö se jo alle 2,5 euroa, mutta nyt se ainakin, meni. No niin, tervetuloa kierrätykselle. Tervetuloa helvettiin. No ei, tää ei onnistu aika harvoin kyllä. Ei oikein naukaahan. Oikee Arturi teetkin. Ei yhtä sydäntä. Ei. Ei antanut, ei. Ensi viikolla mennään perinteisesti. Niin, vaihdetaan takas, että otetaan sekä chatista että myö valittaa. Humalamäen Niko, hyvää iltaa. Moi. Ei se vaan tule tämä. Tänään taitaa olla semmoinen päivä, että 500 euroa suorilta ilman bonusta. No, höpötitte loppuun ajan paskaa. Joo, vaikka en pelaa kuin eurolla, niin ei se näkyy aina. Ei aina. Ja kokeilemassa Gates. Tai Sugarus tai joku. Jospa Pragmat. No ei ainakaan Tokhausi äsken herännyt kyllä yhtä. Niko Humalamäki. Kiitoksia Donatesta superchatissa. Saahan nähdä toimiko tuossa tuo alertti vielä, kun on vähän vaihdettu tänä päivänä noita layouttia. Toivottavasti pellaa. Moi Toni, Tommi. Pitäis ne kyllä pelata. Noni, kato, heti kerralla. No, ensimmäinen ponari edes tälleen. Heti kerralla, ei mennyt kuin pari kerrosta. Jep. Hyvät lomat sulle, Make, ja iltoja. Toimialertti oli jo erilainen kuin ennen. Okei, hyvä. Ai, oliko? No hyvä se oli, minä en kerrinyt näkemään itse ollenkaan. 2-5 euroa, mutta jämijars ja purkki, hunajapurkki yritetään tuota vähän isommalle. 10 ja 5. No, tästä ponarista nyt oli ihan sama, tuliko vai ei. No niin, hän tuli. Vähän huono. Jospa tulee toinen. Kun en nähnyt, mikä alertti sillä on. Ja sieltä vittu lisää, naukatti! Ei paljon naukahellu kyllä. En ite en pidä tästä pelistä kyllä. Vaikka tästä on mikä 1000 versio, mutta ihan sama sarja se entisen kanssa. Jokos meillä on 5 000 kasassa. On 5269 plus 400 euroa. Meillä on 5000
600 on jo kasassa. On vaarana, että 6 tonnia mennyt rikki tänne. Vielä on 25 minuuttia aikaa. Pitää kahtoa nyt sitä alerttia. Ei minä kyllä mitään näe sillä. Joko se meni mukaan? No nyt se tuli. No nyt se näkyy sinne, joo. Joo, kiitoksia paljon vielä kerran superchatti donatesta Nikolle. Tulipahan tuokin testattu sitten, että toimii tuo YouTuben puolella myös tuo alertti tuossa. Siinä pitäisi Kikin puolella kans toimia kaikki ja follow-alertit toimii ja giftisupit ja normaalisupit ja kaikki. Myös Kikin donate tuo pitäisi toimia. Kikin donatessa pystyy laittamaan puhutun viesti, jos haluaa tuohon. Siellä ei ole estettyjä sanoja, että... Eikö tänne striimiin päästyä Teron Lärvi ja Karkku? Tietysti enhän minä voi kellekään sanoa, ettei saa hävyttömyyksiä sinne kirjoitella, mutta... Toivottavasti jos joku sitä tekee, niin ei nyt ihan mitään hirvetä sontaa sinne. Saa sinne, jotta keljulle, jos haluaa tietysti. Tosin, jos on maksanut euro siitä viestistä, niin saa kai siinä olla mitä vaan. Jupettikin on saapunut. Hyvää iltaa. Nyt lippis pois. Niinkö mun pitää tehdä? Eikö saa olla lippis? Mulla on muuten tänä päivänä leikatut hiukset. Tai pian ei näissä paljon hiuksia ollut. Mä oon aika tyhjä nyt. Joku 7 milli sänki ennen. Näköjien tämän verran maksaa kasinopellailu. 500 euroa tunti. Sen kun jatkaa 60, niin voi laskea minuuttihinnan. Jos oikein huonosti. Anna kolmatta. Nallet. Ei käänny. No ei se anta. 3 millinen, joo. Se on kans ihan hyvä. Omaa mokaa. Terve. Terve Leho Janne, kyllä. Iltain. Sulla taisi olla se ongelma siinä chatissa, minä poistin ne ongelmat, niin pääsin nyt kirjoittelemaan. Saattaa olla Terhyn nimestä, mutta joku Janne se oli sekin. Mikähän se tuo oli? Kiitoksia Vollovista. Katsotaan, saataisiko tänä päivänä tuo 200 täyteen. Olisi tosi hieno, jos saisi. Ei sitä enää hirveästi puuttuisi. Ei hirveästi puuttuisi kyllä. Niin näkyy oleva Janne siellä aika monta. 177 on follower ja 200 laitoin tuohon, että olisi semmoinen kiva nätti luku. Se on tää Kikin puoli, on, tänne on vaikea saada kyllä porukkoa kahtomaan, että ketkä YouTubessa on, niin ne pysyy siellä, kun se on aika mukava tuo YouTube, kun se näkyy telekkarissa ja näkyy monessa muussa paikassa. Niin. Kikistä löytyy tuolta Play-kaupasta niin tuo sovellus, sen voi ladata. Jaa, ei kyllä kovin nopeasti pyörittää väärintehoa nyt jostain syystä. Se laittaa, kato, siinä on isoja voittoja siellä. En tiedä mitä latoa vaan, mutta aika hittaasti pyörii. Nalli, hyvää iltaa. Ilta ja... Ei tätä pysty pelaamaan, tää on liian hidas.
No laita turbot päälle. Ei se ole turbosta kiinni, kun tota... No nyt se lähti pyörimään normaalisti. Joku sinä äsken mätti. Joku voitti isosti. Niin ei ainakaan myöhemmin. Onhan sulla oma netti. Oh. Eikö minä pelaa konnaa? Miten se sinä hiipailet? Ollaanhan valmistautu oma striimi, sulla on meidän jälkeen. Ei kiire yhtä. Minä valmistautun heti aamulla, kun minä herran. Niin tota. No niin, no sen kyllä huomattu. On nämä tärkeät telekkarin lähetykset. Näihin pitää valmistautua ja miettiä. Mun ei tarvitse kuin nostaa ylös ja istu tuoli. Se on siinä. Siinä on minun valmistautumisessa. No minä rakensin uuden layoutin tänä päivänä. Noitakin joutuu. Niko Humalamäki lähetti sulle terkkuja. Joutuu vähän aikaa noitakin virittelemään. Kyllä tässä vaan niin käy, että tämä ei... Yksi bonus, joka maksoi 4 euroa. Sugarrussi. Mm. 500 eurolla. Euron panoksella pelat tässä. No, semmoista se on monesti. Ei tää nyt ekaa kertaa. Taisi mennä kerran vai kahdesti, meni 500 euroa suorilla. En saanut yhtä bonusta. Tänään on hyppiksellä kimppa. Hänellä on vielä tuo 100 euron tuo addoni on siellä. Voi että kun ei. Se on ihan se ihan sama on kuin se voi että tai ei. Kun se on yhtä vaaletta yhden päässä, niin se on yhtä kaukana kuin ei ollenkaan. No silti minä saan sanoa. Saat sanoa, mutta ei sillä mitään merkitystä. Ei varmaan ole. Tahallahan se antaakin sille, että se näyttää, että nyt oli lähellä. Että ihminen innostus ja pelasi lisää. Sillehän ne toimii. Ei tässä ole positiivista, on mennyt nimittäin pullamaan ja mulla 1000, varmaan ton 1200 tai jotta mennyt no niin, kuoppanatsa omissani. Viimeisellä tuli. Viimeisestä tuota kotiutuksesta, niin se on tosi iso raha meikäläisille. Pommit, plats. Mutta, itsepähän on laittanut no ja itse on... Valmis häviimme, että ei sinne mitään. 25. Mutta kyllä se suututtaa aina sen pelihetken, mutta ei sitten myöhemmin. Pommit. Se vaan voi pitää jää. No nyt pommit. Ei. Se jää pian. Niin tääkin peli on niin ennalta arvattavissa, että ei ole mitään niinku tota... Mitään niinku odotettavissa. Kun näkee tuon tuloksen, niin sen tietää, että se oli siinä samaan mentaalissa, kun jos saapin neljäsosan takaisin, niin se on niinku siinä. Superslot Mega Clusters. Mikähän tuokin on? Donuts Royal Mintti. Kokkele. Puka Power. Vitsi, kun minä halus laittaa sinne apupanosta ollenkaan. Älä laita. Kuka sinne pakottaa? Siniselläkin kirjalla voi voittaa, jos se on sulle määrätty. Niin, no. Se on määrätty nyt. Ootko voitolla vai et? Ohoja. Vartti vielä aikaa. Meillä on tuota salto jo 5600 plus 400, niin 6 tonnia on ainakin millä pelata. Ja siitä 7500 käytetään ampparin purki räjäyttämiseen plus jammin jars purki, niin vielä jäpi 5250. Sitten itse bonushuntti. Toivottaan tietysti, että se ei mene se koko raha, että palauttaa jotakin ja jopa aukkeis ne purkitkin. Sehän olisi unelmatilanne, kun aukkeis ensimmäisellä 10 kierroksella amppari ja
Jammin Jars aukkes ensimmäisellä 40 kierroksella, 30. Mikko, tee hyvää iltaa. En käytä minä powerpettiä. Se on vähän turha. Hyppi sai hotmoden tässä ilman. Ei se vaadi sitä. Ja sai 1700 action. Ihan maksimit voi voittaa ilman sitäkin. Tietysti pitäisi vaan ensin saada osumaan nyt. Sekin se punaisen kirjan ponari, niin vaikka se on se punainen siinä, niin ei niitä tule aina niitä punaisia siihen. Esimerkiksi 3 punaista en ole nähnyt koskaan kenellekään. 2 on meillä ollut paramilla, mutta sekin oli taas vaan 1 kerran. Joo, oma deposit on 250 plus 250 bonus on. Meni jo kierrätykselle tuossa vähän aika sitten. 50x kierrätys on tässä, niin 12 500, joka onnistuu joka kerta, että ei joku pelata vaan. 2-5 euroa on huntti, amppari menee kympillä ja tuo Jammin Jars max panoksella, eli vitosella. Mutta niitä pelataan 50 kiekkaa molempia, ei sen enempää. Eli 7,5 euroa eestä pelataan. Tää ei ole kuitenkaan mikään amparikimppa, tää on kuitenkin bonushuntti. Mutta sen verran kokeillaan niitä. Iltoja Toni S. Terve, terve. Onko kuski hommia tänään? Mun pitää miettiä joku vanhempi peli. Ei helvetti, kun enää anna mitään. Mulla on kyllä huonoa tänään. Vanhempi peli. Rise of Merlin. Minä en halua Playing Goota pelata. No, entäs tuo Roman Legions? Voidaan sitä vaikka kokeilla. Voidaan semmoista. $50, sehän on 500 euroa. Sen verran niin kuin kierrätetään läpi sitä. Tietysti jos siltä tulee joku tosi hyvä base game, niin voi pelata lisää kierroksia, mutta... Äänet pois. Miksi? No niin ärsyttäviä. Ei näissä ole mitään vikkaa. Ihan hyvät pimputukset on. Pimputukset? Niin. Minä en pysty elämään ilman näitä ääniä. Nämä on niin hyvät. Voisi vaikka muistitikulle tallentaa ja auttoon pimputusääniksi. Saisi kuunnella aina ei kun yksin vaan Helsingin matkalla 900 kilometriä, niin tätä ääntä kuunnellaan eestakaisin. No, siinä kuule mieli lepää. Saat olla yksin kuule siellä matkassa. Aha, rauhassa. Jep, saa nähdä minkälainen tuuri meillä on tänne. En mitään tuota... Hulluttelemaan en käy. Tänään on sitten meidän vetovastuu. Viime viikolla sai chatti päättää kaikki pelit. Nyt veijättää myövuorosta. Mutta ensi viikolla sitten palataan. Ai niinkö? Mutta ensi viikolla sitten palataan taas takaisin siihen, että puolin ja toisin valittaa. Niin, Toni S. odottaa meiltä 10x kotiutuksen. Että sitten... No, se pitää meidän saada se amppari sitten auki. Ja pitäisi vielä saada se maksammankin.
2-5 euroa panostukset. Noniin. No, bonari oli kyllä tarpeen, kun salto aika pieni jo. Toivottavasti. Tuli iso jytty. Heti 2. Ja lisää. Okay. Vitsi, kun ei käy linjan. Ja lisää. On vähän heikko taas tuo lähtö. Ja okay. Onko tuommoinen linja, kun en ole varma? Ei oo, kato, ei oo, ei oo. Tuosta näytti vaan. No kyllä on tuommoinen linja. No ei ole. Valitettavasti ei vaan ole. Tuommoinen vaan. Tämmönen. En minä halua tätä enempää pelata. No elän pelata. Ei antanut mitään. Kauheeta on, kauheeta on. Ei ole osunut Leo mitään. Ihan on mennyt koko ajan vaan alaspäin. Onkohan suurin voitto nyt 20x. Tunni on pelannut vielä, sala aloitin. Taittaa 6,5 tonni tuo kimpasalto mennä tuo Addonin kanssa. Ihan kova salto on. Kohta aloitat. Joo, ne 10 minuuttia vielä. Tasalta vasta on niinku se virallinen aika, mutta aina odotetaan vähän yli. Siinä on monesti ihmisillä on vaikeuksia kirjautua ja yleensä on niitä viime hetken heikkiä ja lottia tulossa sinne. Se vaan on semmoista, en tiedä miksi. Jotkut jättää viime hetken se tulemisen. Niin minäkin aina jätän sen tulemisen ihan viime hetki, että ei viiti olla ensimmäisten joukossa. Poseidon. Hienosti siitä. No niin. Eipä sitä muuta sitten. Tästä pelistä eikä tuosta Moon Princessista, niin koskaan en ole saanut 100x. Jotkut kertoo, että semmonen on mahdollista, mutta ei ole vaan minulle tullut. No ei siitäkään lähde mitään. Tää on vähän niinku karka reaktunssi pellaista. Aina yhtä vaillettaa jotta. Mulle ei vittuilla yhtään. Kyllä sulla voi vähän. Mulle ei vittuilla vähäkään. 0 toleranssi. Aina voi vähän vittuilla. Ja nuo äänet vähän heikosti kuuluu, kun jos on nää pelimusiikit hirmu kovalla tuossa. Osa äänistä kovempia, osa ei. Punaiset nyt, jos sinisetkin olis. No tuo taas ei käynyt. Kyllä on kauhea peli. Voi herran jumala, minkälainen peli tää. Minä en enää keksi mistä pelistä, mistä voi voittaa. Nää on kyllä niin. On ihan sama, mitä teillä pyörittää. Aivan se ja sama. Se ne anna, niin ne ei anna.
Iltoja, Mikael. Terve. Ei pelasta, kyllä näkee, miten tämä on tuo lähtenyt liikkeelle, niin on syönti päällä näkyy tänne. No, parturi, se on kotikin parturi. Katsottaisiin vielä kimpan kokoisilta. No, 6 000 meni rikki ja vielä 400 € addoni tullut siihen. Hyvä salto, on tosi kova salto. Aat sattu siinä. Ihan hyvä. No ja kyllähän me odotetaan, kun ei ole vielä kellokkais pykälässä. Että vasta 8:00 on virallinen aika, mutta kyllä sitä nyt 5-10 minuuttia vielä yleensä odotetta yli. Kovia on pelit viemään. Toivottavasti ei ole tulla pudin puolella sitten tuo kimppa samalla, niin kuin tämä mun oma depo. Tämä on kyllä ollut nyt farssi tänä päivänä. No tuostahan tuo näkyy. 500 € aloitussalto, niin ei mitään muuta kuin alaspäin vaan. Ei oo mikään mikä olisi nostattanut. Kiitoksia Vollovista. Heikko on, en tiedä. Tosi heikko. Jos olisin pelannut tuplapanoksella, olisi rahat jo loppunut, mutta taittaa tällä euron panoksellakin, kun 500 pelaa, niin ei kestä tuntia tämä raha. Minä aloitin vasta joskus tunnin suurin piirtein, niin on huono, on, en muuta sano kyllä. En tiedä, en enää keksimistä. Ihan sama mitä laittaa. Ihan sama vaikka kokeilla tuota Odin's Gamblessa. Ootko se laittanut Banana to Five? En laittanut. Meidän kimpan jälkeen sitten tuossa niin heti, niin siellä ei ole tänä iltana oikein mitään kimppoja, mutta nämä on ihan muille päiville, niin hyppis vettää tämän Brakma Haksavhunti, eli minun poika pelaa tämä 100 € addoni niin on hänellä tuolla. Itse meinaan ainakin osallistua tuohon, niin on paha jottaa katsottavasti vielä tuossa myöhäisilläksi. Tässä nyt on oletettava, että meillä menee 2-3 tuntia tässä seuraavassa. Joskus 10-11 maissa hän sitten pääsee tuo. Ei laiteta päällekkäin myö koskaan näitä. Meillä on vähän netin kanssa ongelmia. Ei riitä molemmille tuo netti lähettää yhtä aikaa. Niin. Tää vuorotelle. Iltoja, Anne. Joo, pitää minun itsekin laittaa vielä siihen. Lähtee ihan tuuhella. Eikö tuo pitää joku 450 itse laittaa ainakin? Q
Kiitoksia followista. Se ottuu. Se tämä sitten. No. Nyt sitten joku feature, mutta kun ei mikkäkään. Kello on pykälässä, mutta pelaattat vielä pikku hetki tässä. Iltojakin. Oho, 4VS. Onneksi olokko. Olispa kiva tuommoinen 4VS, en muuta sanois. Mitäs tää antaa? Eikö tää maksakaan kaikille? No siitä edes pieni peiskeen. 60. Päivän suurin Odin Scamblest. Päivän suuri Odin Scamblest. Viimeistään 10 yli alakkaa tuot. En pelaa yli 7 minuuttia ainakaan. Tää päivitellä vähän noita kimpan kokoja tuohon. Tuota. Onko se nyt 6 tonnista se aloitus? Jotakin semmoista. Niin, mikä on bämä? En minä, Master Killers, en ymmärrä kaikkea slangia. Niin, joku vieraileva tähti kai se on. En oo kyllä tuommoista sanana kuullut bämä. Onko se joku Lapin murra? Ei se ainakaan Etelä-Suomen Helsingin on. Et ilmeisesti Master Killer on ollut aikaisemmissa striimeissä, jos et ole ennen nähnyt tämän näköistä henkilöä. Mutta tervetuloa, kerta se on ensimmäinenkin. Niin, laitoin vähän isommaksi follovikuvaa tuossa, saa nähdä. Ihan pieni hetki vielä lähettää. Ilta ja Aslakki. Tämä on kirjattu tuonne sisällekin sitten. 6100, 6,5 tonnia tulee olemaan. Salto vähintä. No niin, tuo sitten jääpi joksikin toiseksi kerraksi. Tässä kun nyt osallistu siihen Tamikimpaan, niin... Voi osallistua nyt tai myöhemmin. Voi minä sitä en... Joku bonuksia aukasta, niin silloin laitan. Jep. Joko sitä tänne päästin. Jo. Pannas kuvaratu näkyvi. Ja joudun vielä tuon kuvaruudun sitten säätämään. Uuden tuon layoutin tehnyt, mutta 6000. 81. Ekuka 8 IVII 5 on poistunut kimpasta. Tämä henkilö oli mukana tuossa King of Bonus Paisista. Muistan tuon nimen siitä, kun tunnu vittumainen lausu. Siitä muistan tuon kyllä.
Mutta ei se mitään, eihän näissä ole pakko olla mukava. Nyt tota, kaksi minuuttia aikaa, 10 yli tasa lähettä, niin pannaan päälle tuo ja sitten päivitellään tuo summa vielä tuohon. 6081 näyttäisi olevan. Kestäisiköhän tuo kahton lista? Tai joskus kaattuu tää. No ei kannata kahtoa. No just näkyy. Ne on yleensä kahtonut ykköslevelit sillä aina toivotellut. CP Juha Matti 37840 taso 1. Tervetuloa kimppa ja toivottavasti oot striimissäkin mukana, niin saat kahtoa miten sijoitukselle käypi. Sitten siellä on CP Heikki 22853 taso 1. Tervetuloa. Aika moni teistä on käynyt vaihtamassa nimet, mutta täällä on moni level 18, niin vielä pitää näitä CP-nimiä. Semmoinen vinkki, te voitte käydä vaihtamassa nämä nimet yhden kerran sieltä omasta profiilista, niin ei tarvitse tuommoista CP-tä pitää tuossa eessä. Kannatakin. Et... Se on huomattavasti helpompaa noissa monessa noissa, missä arvontoja ei ole noita, niin en tarkoita pelkästään meidän kimpossa, vaan jossakin muissakin. Niin. CP Vanha Saari 90711, tervetuloa. Kimppaan mukaan taso ykköspellaaja. Ja tasapuolisesti tietysti kaikki muutkin, mutta on perinteisesti aina nuo uudet tulokkaat niin sanotusti käyty aina läpi. Joo, eiköhän lähettä. Jep, 9 yli kello on vielä 1 minuutti aikaa. Mikäs meillä salto, onko se edelleenkin sama tuossa 6081 on? Sitten ruvetaan sen jälkeen virittelemään tuo kahden ruudun tuota homma tuossa kohalleen. Sehän se on se jännä, se, että saadaanko 50 kierroksella amppari auki. Oma arvio on, en halua olla pessimisti, mutta vaikeeta se on. Ei se yleensä 50 ole avennut kellään, mutta on se mahdollista, vaikka ensimmäisellä kierroksella. No nyt se on 10 yli. On tosi kova salto, mutta sillä ei tänään olekaan tuota hirveästi noita kimpanpitäjiä, tai jolla on muita olla bonushunttia kuin minä ja hyppis oikeastaan. On se tuo Valavori pelaamassa, mutta se taittaa pelata niitä petsejä enemmän, että se on vähän erityylistä. Vähän erityylistä hommaa hänellä. Jaa, tuossa. Ja sitten tuota, toinen sinne pitää saada, mikä se pelin nimi nyt on, Jammin Jaars. Ei, kun miten sitä nyt meni? Tässä menee ihan pikkusen aikaa, kun on uudet nuo. Uudet systeemit, niin... Max Mega Base 2. En me laita sitä, kun me saadaan vaan kuvat kohdalla. No, pakkohan sun joku muu peli tuohon laita, koska sit voi purkki laittaa siihen. Hunaa ja purkki. En pysty kahta, se on totta. Mutta säädellään. Tää nyt tarvii kun kerran onneksi tehdä. Yllältä. On siinä vielä vähän muutakin. Olisi kiva, kun kimpan salto näkyisi jossakin. Katsotaan, saahanko me se tehty. Voiko jo arvata? Onko sulla arvaus? Voi arvata, jos haluaa sinne. Onko se tyhjä? On tyhjä. Onko sulla uusi tausta taas? On. Me ollaan nyt tuossa keskellä. Yllältä vielä.
Ai vittu, tämä oli vielä... Älä siitä, kun tuosta vaan siirrät. Ei, me joudun tämän kokonaan. Ei, tämä nyt meni vituksi. Me joudun... Ei, kun se siirrä kuva vaan. Niin, se oli äsken vika kohdassa. Sen takia se meni vituksi. Mm-hmm. Tuossa nyt... on vielä. No jos haluan vaan ihan tarkka olla. Eikö se nyt ole aika hyvä? Saataisikö me tuo... Onko sulla kalja? Ei ole kalja. Laitetaan tuo kimpan salto tuohon näkyviin vielä. Saldo ruudulta, niin sekin on sitten aina meillä valmiina. Otetaan se tuosta ruudusta tuonne ja... On mukava kuitenkin kahtottu kimpasalto. Näkyyköhän se edes tuosta? Ei se välttämättä näe. Aikaa jäljellä. Ei mitään aikaa jäljellä. Se tarvitsee mitään aikaa. Siihen sen levität vaan iso. Suoresta vaan keskelle se. Joo. No niin. Nyt. No niin, siitä näkyy tuo ja tuota. Ei kassi, kun lähdetään pelailemaan sitten. Meillä vantet jo pyörii. Okay. Vantetta pyörii aina. Olisiko vanteti kolmella eukolla? Eukot on aina hyviä. Niin. Ja tänne maksimipanos. Kiitoksia Pollovista. Maksimipanos ja tuota... Katotta miten käypi. Elikkä 50 kiekkaa molempia pelataan. Sekä Jami Jarssi että Vines Varmi. Lähti! Yes! Ensimmäisellä! Yes! Siitä! Se ei ollut ainakaan kallis perkele. Jammin. Ei ollut kallis. Kakkonen. Ja vittu lisää! Naukatti! Noniin. Joo, 8 tässä piti alkaa, niin nyt alkaa. 5 minuuttia sitten. Vaits varm. Vielä kun antais vantetin tuohon, niin olisi kiva. Lopeta katso paskan jaahominen, eikö teille mennä älykääpiet jakeillu? No ei se eka ollut, mutta... Kolmas kiekka. Mutta niin kuin viime viikolla ei auennut, mutta eka nyt tänä päivänä. Oli yritettiin sitä viime viikollakin. Kolmas vatuinen kiekko. Niin. No. Junaponaari. No kato vähän sen. Katottaan pikkusen. Saatetaan jättää talteen. Jos nyt näyttää, että pikkusen alkaa tulla. Ei se ole pakko se dueli olla, kun tämä on muutenkin niin ihmeellinen peli. Jos nyt näyttää, että ei yhtään mitään tule. Niin. No, nyt olisi vielä tullut tuohon alas vähän, niin tähän jos tullut vielä sille, että on 4-5 kierrosta jäljellä, niin en taida kyllä jättää. Ei jätetä, no, ei ole tarpeeksi hyvä. Ei jätetä. Ei maksa mitään. Joo. No niin, nyt tulee. Kyllä sitä jotakin tullut, mutta se on sitten pelirahaa, ei tule tarpeeksi hyvää. Mm. Ihan on se ihan hyvä juna, mutta ei semmonen super. Kyllä se vaan raukin. No kyllähän tää antoi. No se on nyt pelirahaa sitten. Oli se yli 100x kuitenkin. Voi ja yrittää nyt vielä duelli vielä saada. Kyllä. Meillä on tällä kerralla kyllä vuoro nyt. Että oho, meni ylikin 100. Meillä sattu antoi. No se oli mitä oli. Nostetaan panosta vähän ja kokeillaan lisää. Vielä kun saatais tuo Vaitsvarmitusta jollain ilivellä, niin olisi kovaa, mutta
Vaikka nyt ei aukkes, niin on meillä nyt jammijars kuitenkin. No 1000 X on kyllä hyvä minusta yön vamppori, niin. Jos saapi semmosen. Tuolla panoksella varsinkin. Niin. Joo, ihan hyvä juna. Kyllä tuo kelepas tuohon boostiksi. Tuo Wildsvarmi viepi sen verran kovasti kympille, että se voi tuon 500 euroa viia melkeinpä niin sanotusti sukkana ja anna mitään. Ilta ja Avmari. Joo, hyvää iltaa minunkin puolesta. Mennään sitten nopeimmille kierroksille, mutta haluan tuon Wildsvarmin kahto vähän sille rauhassa tuossa. Kuten kympillä yritettä. Mutta edes yksi saatti, toinen niistä jammin purkeista. Sekin pystyy maksamaan periaatteessa enemmän vielä kuin tämä Wildsvarm. Vitosella pystyy 250 000 maksamaan. Kyllä, voi yön vampperi saada 5VS. Se on kun ruutu täynnä vaeltia, niin se on sama kuin 5VS, mutta kerron on yksi. Kyllä me on saatu. Mutta junalla ei voi saada, ei. Sinne vaan tulla vaeltit. Niin, ei nyt sitä nimenomaista VS-kuvia voi saada, mutta sama asia sen kuin täysruutu on. Olipa huono. Huono oli, ei tullut edes yhtä ampiaista. Ei saanut edes jännittää. Pitäisikö panosta vähän laskea ja sitten kokkeilla lisää vähän? Ei, myö kokkeilla pienemmällä panoksella. Se oli siinä tämän kertan. Se oli siinä valitettavasti, ei sen enempää pelata sitä. Rainelle iltoja. Jep, ilta. Pannaan vielä 25 ja ruvetaan turpoja jo käyttämään näissä vähän. Tuutte varmasti huomaamaan, vaikka myö nyt valittaa nämä kaikki pelit, niin eipä ne siitä paljon ero. Ihan tulee samoja pelejä aika paljon tänne. Ei ole näkynyt Casino Finlandi vielä. Ei, eihän ne kaikki välttämättä aina kerkki näihin. Mutta saa nähdä. Saattaa se myöhemmin tulla. No, nyt kun miettii jälkeenpäin, niin olisi tuo Vantetin juna ollut 400 euron bonustussa hyvää listassa olla. Ei se olisi haitanut. Nyt se jäi niinku periaatteessa saamata, mutta kai me ja se tonninen on kokkeilta vatusta. Mulla on milloin mikäkin hattu. Välillä on Toyota-hattu ja välillä on toinen. Minä uskon, että näillä hatuilla on merkitystä, että mitä voittoja tullut. Mulla on se yksi kalahattu, missä on lohen kuva, niin sillä on tullut hyviä voittoja. Se on vähän kulahtanut, mutta voisi sen vielä laittaa päähän. Tämmönen taikausko juttu on tämä hattu juttu. Panokset on siinä 2-5 euroa tullut olemaan. Vähän pelistä riippuen. Vai minnekä Twitchikö? Twitchi on mennyt bänni. Ei ole toiminnassa. OVCC ilta. Vä
Välillä ovat pännissä, välillä ei. Nyt on taas se on. Semmoistahan se elämä on. Kaikkea ei aina saa. Saako tästä? Mitä se Lore sillä nyt oikein? Ei se enää mitään. Lore ei taida tietää, mistä puhuu, kun ensinnäkään kuka täällä on venäläinen? En tiedä minä. Mutta ei se kuule sinua, eikä näe. Kyllä se pystyy kahtomaan, mutta siis tuommoisia älyttömiä juttuja, missä ei niinku ole mitään perää. Kun ei ole edes venäläinen maa, Venäjän täys kotosikka, niin miten tuommoisia voi kirjoitella? Aivan älyttömiä juttuja. Vähän sama kuin menisi joku Lorelle sanoa, että helvetin meksikolainen. Tai mistäs minä tiedän, vaikka hän lienee, mutta en minä tarkoita sillä mitään pahaa meksikolaisistakaan, mutta niinku haukku niinku väärällä kansalaisuudella vielä. Jos pierrettä ne pieressä. Ka 26. päivä. Vitsi aukeaa. Mutta en minä tiedä. Menenkö minä sinne ennen takaisin? Nämä on ihan hyvät kanavat, tämä Kikki ja YouTube. Niin se on, kato. Yrittävät olla kovia jätkiä tuossa. Eipä no, ei ne ole meitä haittaa mitään. Minä kun tiedän, ei kukaan tunne kettä, eikä tuo, kun ei pitänyt edes paikkansa, niin mitenkä tuo voisi meitä haitata? Enemmän se haitto on vähentä. Tää semmoista. Mikä sen, ei se ole krusti. Krustis. Nyt kun meillä on tuo trackeri käytössä, niin siitä näkee sitten, että mitä me toivottaa. 100x tuo average haluttaan tai pienempi. En ota milloin keräinen tällä kertaa minkään näköisiä toiveita. Tänään on semmonen päivä. Mut kiitoksia kuitenkin viestistä. Viime viikolla oli katsojien pelit 100%, tällä viikolla viettää myö omat. Ensi viikolla sitten palataan taas takaisin niin sanotusti vanhaan, että otetaan chatista ja otetaan meidän puolelta ja mistä tahansa. Ilta ja Sirpa. Vitsi, ei kun perkele jäi tuonne ylös. Ei vaan sitä kolmatta puuta. Ei voi mitään. Ei puttu, ei. Ei tuo ääninappula toimi. Monsteri Kasanilla, terve vaan. Onko tässä nelosen peti sinä on? Kiitoksia Vollovista.
Otahan pystyis noille Action Spinnelsellä vetämään. Mut katsotaan nyt. 1 bonus. On sitä rahaa tietysti mennyt jo. Nää on kalliita nää. Kahta ruuttuu yhtä aikaa, niin semmonen 7-8 euroa per kierros. Joo, kyllä Jammingista tuli purnukka. Tuli. Kelle se Lord Supoi noita viestiään kirjoittella? En ymmärrä puolikkaan noista sun sanoista, mutta vielä kun asteen verran korotat tuosta ulos Antti, niin etpä hän kirjoittele ennen. Ei se päällä ei kirjoitakaan ennen. Huomaatte jo tänään, kato striimiä ja muilla ei ole hukalla, niin tätä hukan striimikirjoittajia teille tullut aika paljon. Niin on, ja tuo äskenen tuo, mikä minä laitan, jäähylö, Lore TT, sekin taitaa olla sama. Kohta lähtee no, kyllä ihan. Eiköhän tuon lopulta väsyne niitä tilejä, kun pitää muutaman kymmenen tehdä, niin. Snowman 85, terve. Snowman. Niin, lumimies. No siitä joku pieni 50. Ei nuo limittiä saatu ainakaan. Sitten. Niin, mutta ei ole varmaan semmoista olemassa. Tuolla Twitchissä on semmoinen. Se tunnistaa heti, jos on samalla IP:llä toinen käyttäjä, niin se tullut tänne moderaattorille tullut semmoinen viesti, että epäilyttävä käyttäjä. Sitten kun painaa siitä, niin se näyttää, että joku sama IP on. En kyllä tiedä elokuvaa, missä on Snowman. Eikö se Snow... Joku... En tiedä. Juna, joku lumijuna, joku... Joo, nyt meillä ole. En. Aha, okei. Pikku myy. Konna ja Koukku. Niin, siinä on tuo Burt Reynolds taisi olla siinä pelissä. Jos muistan oikein. Meinasin support kysy ihan samaa kuin asia.
Jaha, nyt rullattaa seisoo. Netti on tätä luokkaa tähän aikaan illalla. Kokkeltiin toista antennia tuossa. Tuo lähetti tuo nimimerkki Amppeli mulle ilmaiseksi antenni. Ei valitettavasti noussut vauhit sillä, niin laitoin vanha antennin takaisin. Kyllä se pelaa silläkin, mutta parempi on tämä, mikä mulla nyt on. Slotsband, kiitoksia followista myös Kikin puolella. Yksi bonus, yksi. Se on vaan yksi. Ja sieltä vittu lisää, noukatti! Ei oo vahva ala. Ja minä ite en käytä noita nikotiinipusseja. Poika käyttää niitä. En pysty sanomaan juuta en jaata niistä. Hyppikseltä voi kysellä niitä. Se vettää kimpan meidän jälkeen bonushuntin. Sillä on kyllä varmasti kokemusta. On tilannut niitä vaikka minkä näköisiä pornukoita, niin osaa kyllä jotakin sanoa. Onkohan sama? Sulla äänet ei ole tuolla päällä. Jaa, siinäkö se oli nuokin. Täsmällisen startti oli 6081. Tonnin verran kohta mennyt, plus addoni. En nyt liian isolla kyllä pelaile, että pitäisi sinänsä kyllä jottaa tulla. Paranemista sulle, Jussi. Olisi meillä se Vantetin juna tietysti ollut, mutta tämä on Lore Business, tuo uhkapelistriimi, että ei ole politiikka-aiheena. Kannattaa ehtiä joku toinen striimi, missä on politiikkakeskustelut. Ei tässä, tuota ei voi pelata itse asiassa. En kyllä lukenut Muhammed Slayer sun viesti ihan vahingossa laiton Big Bassin, mutta niitä, minäkä sanoin, niitä tulee ihan tahtomattakin näitä samoja. Tällä kerralla ei siis kannata kirjoitella sinne sen kummemmin, minä en ota ollenkaan huomioon toivepelejä tällä kerralla. Jaa, onko meillä sillä 2,5 tuhat euro pohjavoitto tuolla, kun ei tuota ponaarista tule. Toni, sä olet liian noppe. Kiitos siitä. Mä arvasin. Ootko vuokran maksanut? En vaan tiedä, kelle se pitäisi maksua se vuokra, vaan minä tuohon, kun ei mulla oma kotitalo on. Velaton.
Ei ole pankkilainoja, niin en tiedä. Kelle niitä makselisi? Big Bass Bonanza. Mä oon pitkästä aikaa edes joku. Miksiköhän tuokin nappi on punaisen? Pane suoraan vaan bännille, ei tarvi edes ensimmäinen niin, viesti sillä sekunnilla. Jos on noin älyttömiä viestiä, niin mitäpä niitä oottelemaan toista samanlaista tyhmää. Panna vaan suorilta. Striimi ei yhtä katsojaa kaipaa. Tänään kato, Juha ei oo muilla hirveesti noita. Niin ei siellä muilla kato tänä iltana striimiä, niin tullaan kaikki nuo hukan katsojat tänne sitten. Ne on tottunut kirjoittelemaan sitä hukalla on minkään näköistä moderointia. No tuommoisia tarvittaan tähän pikkuhiljaa, kun on pikkusen niinku salto vähän laskenut. Mutta. Joo, kyllä. Kyllä, kaikki loret vaan. Ihan sama mikä lore, onko alkulore vai loppulore, ihan sama, kaikki vaan. Kyllä kai se tuli joku uusi Big Bassikin. Se oli joku, mikä leikki, leikki. Golden Lake tai joku, voidaan katsoa, onko sitä. No niin, sinne lähti. Se Etlore pääsee nyt tähän kimppaan ja tähän liveen, vaikka tekisit mitään nimeä. Se kyllä jää kiinni. Valitettavasti. Anna olla, en jaksa edes kommentoimattomuus. Hei, tuli tuo Big Bass Hold Spinneri, tuli siitä. Big Bass Hold Spinner. Hold, no se jos me... Se ei oo Megaways. Oliko se 350? Oli. Mun pitää vähän miettiä. Nää tehty tilit niinku nää muutkin aikaisemmin. Niin ja ne on. Big Bassit antaa nopeasti tänään. White West Gold ja siitä tuo Megaways-versio ja miljonääri yleensä aina vähän testattu. Ilta ja Maliska. Jep, tervetuloa vaan kirjoittelupuolellekin. Onhan siellä paljon porukkaa, niin on kahtomassa. Nytkin olikin 400 henkeä linjoilla, niin eihän niistä ei hyvin monikin. Eikä tarvikaan, eihän tämä mikään pakollinen juttu tai kirjoittaminen on. Saa ihan kahtoa. Jos älyttömäksi vennyy ja tulee paljon noita, niin minä teen omia ratkaisuja tässä. Saatan ostellakin ponareita tuohon listaan. Ei tarvitse pelätä, että vennyy yöhön asti. Yritän ainakin kerätä tähän alakkuun vähän noita. Eihän ole mitään hirmu kovia pelejä tietysti ole vielä, mitä se on tuohon. Jospa se vielä siitä. On meillä vähän vielä lunta, ei hirveästi. Aika nopeastihan tuossa sulla näkyy olevan.
Pitää kohta mun laittaa tuohon YouTuben puolelle vain tilaajille chatti näköjään. Siinä on tällä hetkellä avoin se, mutta mitä ajan kohta muuttaisi. Katohan. Mikä? Nyt Kikin puolelle. Vittu, mitä kun minulle se Kikki tää on? Sillä ei oo ketään. Pistäpäs tuo heti. Niin se on lapsi on terve kuin leikki, mutta sairas kun ei ymmärrä lopettu. Niitä on valitettavasti on kehityshäiriöitä kaikenlaisia. Osa on niinku sitten tuota tasoa. Mitä tässä pitää tehdä? Sittenkö tuo laittaa? Voitaisiin panna se salle, niin tulee aina viesti, jos on linjalla. Tuo kaussi, löytyisikö se uusi siltä? Hyvää iltaa, Irma Racing. Joo, niitä 1000 X:ia kyllä ei kyllä hyvin usein tule aina. Ei vitsatti kun ei tääkkä. Kiitoksia Kerttu followista. Pistä mulle nyt. Mikä sun nimi siellä on? Ihan sama mitä ennenkin. Mitä mun pitää tästä tehdä? Eikö se vielä toiminut? Odottaa 27 sekuntia. Onhan se laskettu, varsinkin tuolla No Limitin peleissä, niin on
löytyy, että monenko kierroksien välle suurin piirtein tullo. Niin tuossa on yksi vähimpiä, mitä on tuossa 9 to 5. Olikohan siinä peräti 200 000 kierrosta, vai oliko siinä 400 000 kierrosta? Alle 1 000 000 oli siinä. Joissakin peleissä on 15 miljoonaa kierrosta ja semmosia. Tämä maksimi voito antaa. Mitä tästä pitää vain? En minä tiedä, tuolla varmaan jotakin on. En minä ole noita käyttänyt, mä tiedän. Onko? On. Kato, että saataisiko joku haksaavi tuohon listaan. Ei ole vielä yhtä. Pyörätetään muutama pelitystä läpi. Joo, Toni, nyt mä teen käyttäjälle itselle. Voit mennä sinne YouTube-puolelle, niin on nyt tässä. En minä muista tarkkaan, 9 to 5 oli se pari, jos muissa peleissä on miljoonia kierroksia. Esimerkiksi tuosta San Quentinistä, niin en ole nähnyt kuin yhden tuota Max Winnin siitä. Ja sekin on aika vanha video. Mentalissakin taisi olla ihan järjetön määrä se. Totta kai se tuntuu isolle, kun se on... Että jos yksi ihminen pitäisi pelata vaikka 10 miljoonaa kierrosta, mutta... Kyllähän niitä varmaan päivässä pelataankin 10 miljoonia kierroksia, että... Jollekin se sattuu joka päivä. Ei vaan tuo tule. Ei voi mitään. Ei tää kyllä yhtä paremmin mene kuin viime viikolla tuota katsojien valitsemissa peleissä. Ihan samaa rattaa kyllä yhtä heikosti. Oliko niitä viime viikolla 9 kappaletta niitä bonuksia vai miten se oli? On tietysti rahaa jäljellä vielä rosvopäällikölle, mutta jotta pitäisi ruveta saa tapahtumaan. En ota nyt. Hei, no tuo tuli Dawn of Kings kuitenkin. Mikä Dawn of Kings? Dawn of Kings. Stakkemi tuli 3 eurolla. No, vähän parannusta kuitenkin. Kokeillaan baarin tehol 2 vielä. No, vähän paremmin kuitenkin. Niin ei ihan tyhjänä tulista taas on. Mutta vielähän tuo averake on 337. Jos se sinne lähelle 100 menee, niin sitten on ihan ok. Keräys kuitenkin. Kokeillahan sama kuin Stallonen elokuvassa Over the Top. Käännettää hattu toisinpäin. Ruppaisiko napsumaan? Pitäisikö minun housut nyt kääntyä toisinpäin? Päällyshousut vai alushousut? Alushousut, risumatta päällyshousut. Niin. No minähän aamulla aina kun riisutaan jalakkaan, jos on edellispäivä housut, niin näkee kumminpäin. Eessä on keltainen ja takana ruskea, niin tietää ne kumminpäin. Mitä juttuja? Mitä? Silleen se toimii. Armeijassa kunhan oot käynyt, niin nämä on ihan jokapäiväisiä juttuja. Joo.
Ei siellä kuule metsässä joka päivän vaiheella, eikä ole kun vessassa käyt, niin ei hirveästi ole tuota pesuvaihketa mukana. Ainakaan 90-luvulla ollut. No niin, se on tottunut olemaan armeijan aikana, niin et käy pesulla viikkoa niinkö? No ei sillä kyllä pystynyt lumella, jotta hangattiin vähän käsiä. No gangsterihan minä oon, eihän sitä pääse mihinkään. Ai niin, minä olen aina luvannut tiedottaa noista jutuista. Että miten aina on noita kasinotarjouksia ja noita miten on tullut. Nyt on se poliisihallituskeskustelu oli tuossa. Eli itsehän minä olen sillä käynyt sitä keskustelua ja kysely. Niin nyt siinä on semmoinen pikku juttu, että jos tämä on sitten samalla vinkkejä muillekin, jos teette niitä sivustoja ja noita kasinomainoksia, niin älkää tehkö suomenkielisellä domainilla. Eli mulla on nyt suomenkielinen pappapelaille.com. Se ei saa olla suomenkielinen. Niin joudun nyt sitten poistamaan sieltä sunnuttana pääsen sinne palvelimelle niitä muuttamaan, niin otan pois nyt ne linkit sieltä. Joskus mahdollisesti tulee sitten myöhemmin uudella domainilla, mutta ei saa olla tuolla. Niin ne nyt lähtee pois. Onhan ne voimassa siihen asti sunnuntaihin kansainvälisille pelaajille. On siellä tarjolla niitä vielä, mutta sen jälkeen sitten ne ei ole. Aika tarkkaa on kyllä. Olen minä saanut paljon hyviä ohjeita, että miten niitä tehdään ja mikä on ollut ok, mutta en tiennyt, että tuo domain-nimi on niin tarkka, että se ei saa olla suomenkielinen. Se on kuulemma liian helposti yhdistettävissä tähän mun striiminimeen ja voi aiheuttaa ihmisille pakonomaista tarvetta mennä suomalaisten sitten tutkimaan näitä onaritarjouksia tuolla. Aika hassua, mutta semmoset on säännöt, niin tän itten mukaan sitten mennä. Ohojaa. Mitäs se oli, kun muista perhana sen nimen, sen yhden pelin nimeä. En minä muista se. Kokeilla mentalli tuo. Loppuko tästä kierrosta? Ilmeisesti loppu. Joo. Elikkä tuo, joskus jos tulee sitten takaisin, no niin mun pitää uusi domain-nimi ostaa. Ja se pitäisi olla sitten vaikkapa joku, vaikka Florida Bonus Oy:tä. Näin se voi olla Oy, mutta ihan sama mikä. Joku, mutta ei saa olla niin kuin millään lailla suomen kielelle yhdistettävissä. Aika jännä, kun kahto niiden muiden ihmisten. Siellä on tällä hetkelläkin Instagram-vaikuttajia aika paljon, niillä on täydet sivut ja suomen kielelle. Eiköhän tuo niillekin vielä köplät käynyt jossakoin. Mulle ei käy köplät, kun minä ensin kysyn. Niin asia on minun kohdalta ratkaistu, että pitää ottaa pois ne nyt siksi aikaa ainakin, että joskus domain-nimet on erilaiset sitten, ja tämä striimin nimi ei ole sama. Eihän minä tämän pysty sekunnissa vaihtamaan. Olen edes bännissä Twitchin. En pysty menemään. Ei mulla edes löydy kanavaa sieltä, jos joku sinne mennä. Ei se nyt ole lopullisesti, mutta jonkun aikaa vielä. Tuolla on semmonen hikihaju tuolla huoneessa, huhhuh. Loppu tuolla. Mistä syystä haukuin blackjack-jakajan? Vaikka eihän se minun ääntä kuulu, mutta niin kuin minä pelasin siitä, niin sitten hävisin 50 euron käden siinä, niin haukuin sitä blackjack-jakajaa, niin joku katsoja ei tykännyt siitä, niin sitten reporttasi sen minun sanomisen.
Yltää, Henri. Sillä tavalla tuli se tänne. Se virallinen lausunto oli kohdennettu vihamielinen käytös. En nyt muista tarkkaan, ihan sanaa tarkasti mitä sanoin, mutta en minä sitä uudelleen tässä toista. Mutta sanoin sitä Blackjack-jakajasta, sanoin pahasti, kun hävisin sille. Mutta eihän se kuulu minun ääntä, mutta kunhan totesin vaan äänen siinä. Ihan oikein. Pitää ottaa opiksi. Ei saa sanoa mitään pahaa. Se on tyhmä. Ämpäri on mukana. Amppari ei auennu. Yritettiin kyllä. Siis jämmijär purkki. Niin, amppari ei auennu. No. Minäkin olen saanut täysosuman lotossa vuonna 90. Te valehtelis. 95 tai 96. Tosin se oli viikin lotossa. Siinä oli vain 1,5 miljoonaa markossa, mutta olen saanut. Sillä kierroksella oli vain niin pieni se päävoitto. Jaa, tämmönenkö tää peli oli? Ilmeisesti. Mikähän se on se? Nyt minä tiedän, minkä minä haluun. Minä periaatteessa halusin tämän ponaarin vaikka väkisin. Tämä. Kai se on haksaaviloihin takaisin mentävä, kun ei enää lähe. Kyllä toivon vähän, että en tiedä milloin bännit lähtee, mutta 90% varmuudella en mene takaisin sinne, vaikka se on auki. Voi olla, että silloin tällöin käy, mutta en enää ruppe striimaamaan siellä täyspäivästi. Se on ihan rosva paikka koko Twitchi. Mulla oli 100 suppia, niin itse sain jotta 200 €. Ja nekin jakkautui 2 €. Tai en saanut edes 200, että 150 verojen jälkeen. Jos mulla olisi kikissä 100 suppia, niin sais itse 500. Onhan nyt vähän erilaista. Kuka helvetti tuonne Twitchiin haluaa? Sitten ne lähettää mainoksia kanavilla, josta itse ei saa mitään rahaa. Itse ottavat kaikki mainostulot. Ei siellä kannata kenenkään täysjärkisen striimata. Jos haluaa vaan edes vähän saada muutamia euroja siltä. Se ottaa heti siis puolet rahoista se Twitchi. Ja sitten vielä sitä toisesta puolikkaasta vielä maksettaa Suomen vero. Niin ei siitä paljon jää. 5 € supista, niin hyvä jos 1,80 € sapi itse. Se on niin vähän.
Ei saatana tuo tule. En voi mittaa, olisi ollut kyllä hieno peli. Viisi bonusta. Kohta 3 000. Tästä kikistä tulee vielä suositumpi palaveli huomattavasti, kun Twitchistä saatte nähdä, niin ennustus ottaa vuoden sissä. Katoin, niin on tuota aika moni Suomen striimaista on siellä. Onko sulla mitään peliä mielessä, voin ne ottaa peliä? Ajaa, san. Otanpa joku. Saat. Urkelepeli. Mikä? Se urkelepeli. Mikä se on? Se sininen urkelepeli. Scarab Goldiko. Niin. Siitä tulopana. On täällä säännöt täällä, mutta tuota, eihän alastonmuutta ja seksuaalisuutta saa olla, mutta ei nyt ole ihan semmoista kukkatätihattumeininkkiä kyllä. Voi kovan sanan sanoa joskus halutessa. Ei nyt kyllä ole vahva täkkä, vaikka tämä nyt on meikäläisen niin sanottu huntti, mutta voi se vielä muuttu siitä. En Jaape ota tällä kerralla toiveita tässä striimissä vastaan. Se lukee ihan tuossa säännössä niin sanotusti. Viime viikolla otin 100% katsojen toiveet. Tällä kerralla ei oteta yhtä. Mutta kyllähän nämä väkisit tulee niitä pelejä tietysti, mitä moni haluaa. Kyllä ei minä niin erilaisia pelejä pelaa. Ohohoja. Jaa. Ai niin, kun se ei anna pelata kahta yhtä aikaa tuotakka. En tiennyt, ettei kahta Inspiretimpiä ei pysty pelaamaan. Näköjään ei voi. Se on niin hittat kierrokset, että en ole pysty pelaamaan. Ei äänet kuulut tuosta pelistä, mutta toivottaa, että tuo Pragman peli lattaattuu seuraavan 10 minuutin sisään tuohon valmiiksi. Knowledge is power. Your mind is power.
Wisdom is victory. Wealth is all around you. Victory favors the brave. Vähän teknisiä ongelmia näkynässä. Jospa nyt lopulta. En kyllä osaa vastata, miksi ei joku pääse kikkiin. Mulla on mitään kyllä tietoa. Tulisi mieleen, että onko omassa koneessa jotakin palomuuria tai muuta, joka estää, mutta... Minä sanoin, että tullut bonustusta. Scarab Gold. Yli kolmosella. Nyt saadaan se Jaggeri siihen. Sitä äsken saanut. En tiedä sitten, onko jotenkin... No ei se kyllä oikein... Sellaan kohtainenkaan voi olla, että... En kyllä pysty vastaamaan tuohon. En ite tiedä. Mistä niitä näki on, kun se tässä... Mä kysyin, että tytkäyttiin. Kiitoksia, mikä Sampo followista. Niin, se hale on. Kiitoksia kommentista kuitenkin. Ei mun oo pakko sitä tykätä. Ei oo pakko tykätä. No ei kyllä ananasburger kuulu. Mitäs teillä on panosvaihtoehtoja? En ole ikinä maistanut. Kokeilla nelosella. Ei minua niin tuo haittaa tuo kommentti. Tuo nyt on semmoinen hänen toteamus vaan. Ei tuossa mitään minua kohta loukkaista. Pitää vaan minua tuota... katkerana, mutta ei se mitään. Mielipiteitä sopii. Ei tuu nyt suoranasta haukkumista. Hyvin antaa tuohon Jaggerin noita toloppia, mutta eivät satu sille, että yhdistäisi ottaa tuolta alusta. En minä ole välitä tuommoisista sanoista ihan sama. Ei ne tunne minua kuitenkaan henkilönä, niin on vaan tuommoisia heittoja. Pakko on luovuttaa, ei tule tuosta, ei sit millään ei tule.
Pakko on luovuttaa. Ei lähde, ei. Vai se on vielä haksaavia sitten mentävä. Tepeille hyvää iltaa. Iltoja. Huono on lista, pakko on sanoa. 9 taas tullaan viime viikolla. Katsojien valitsemista pelistä. Pitäisi nyt se saa rikki edes. En muista paljon oli Recruited Averax X viime viikolla. Ei tainnut olla sitä trackeria käytössä, mutta se oli varmaan tosi tosi iso viimeksi. Iltoja täksytte ja Heikki Kupsu. Joo, iltaa kaikille uusille kirjoittajille ja uusille seuraajille. Ei riitä millään. Riitti, 40 riitti. Nyt pitäisi saada sitten jottaa vielä osumman 2 kertaa tuossa. Ei tänä vielä kesää kyllä ole. Mutta talavitakki on nyt siivottu. Ei kerran niin paljon kyllä millä tuosta. Neljä tarvitsee. Ei saakeli. No menikö se? Neljä tarvitsee. Niin, ei se kerää sit. Olisiko tänne sen palleron kautta kerätä vai miten se olisi tänne mennyt? Joo, osa tuolla, että osa oli tuota eri kokoisilla panoksilla, kyllä. Pikkusen matalemmalla vejään tuossa. Mutta ei tuu silti ottu lista mitenkään kyllä pitkä. Ollaan kuitenkin jo alle 3 000, yli puolet on mennyt. Tunti striimattu. Jaa, sehän se lonkeron tarkoitus on, että se olisi parempi kuin yhdellä purkilla menisi niinkään, ettei enempää tarvitsisi. Se olisi halappaa se ryyppääminen. En saa tuotakaan osumaan, en voi mitään. Näinköhän on Jammin Jarsissa niin iso potti alla, että ei uskalla kasino antaa muuta. En tiedä, vaikeita on joka tapauksessa. Onko pelien mielessä? Ugliest catch. Next time will be better.
Voitko laittaa pienempi panos ja... tuo... tuo pialle tuo. Ugliest cats. No sanoppa seuraava peli. Laivapeli. Mikä se on laivapeli? Boat Bonanza. Niin, se uudempi. Just katsoin vanhoja videoita tästä Remember Gulagista, niin me on saatu tosi tosi kovaa basegame osuma tästä. Me on voitettu euron panoksella tästä 3 000 000. Niin kuin normaali pyöräytys, eikä ollut edes bonus. Löytyy tuolta YouTube-kanavalta meiltä se vanha video. Mä muistin, että se oli kova osuma, mutta en muistin, että se oli niin kova. Eikä se loppujen lopuksi ole edes kovin kummana se rivi sitä. Tunterkikkejä. No, otin Scamplea, en ole ainakaan vielä pelannut. Siihenkö ne loppunikin? No minä nyt laitoin tuon vaatponaan sen tuohon. Ei kyllä ole hyvä huntti, pakko on kyllä sanonut. Keskiviikkonahan meillä oli hyvät pelit. Oli se King of Bonus Pies, niin siellä tuli yli 2x tuli niillä ostoilla. Seuraava ei sitten ollut niin hyvä. Jäi vähän tappiolle se seuraava, mutta se ensimmäinen oli tosi hyvä. Siellä saatti hirmu kovia osumia. Musta 9x, 8x saattiin ja 5x oli monella pelillä. Oli tosi tosi hyviä. En ole harvoin nähnyt noin kovia ostoja, että onnistuu monta. Siis äskenä oli yhdessä, miksi ne ei tullut sitä katsi? Ei se tule, jos ei ole bonus. Seitsemällä bonuksella ja Kuten niin tuossa kato osuivat tässä yhtä. 6 000. Taas osuivat. No ei se, tää ei oo bonusta, se ei toimi sille. Se on ihan sama missä siis ne. Mikä sulla panos äsken oli? 4 €. En varmaan hirveästi ostele. Yleensä on kerätty. Tää perjantainen bonusfuntti on ollut semmonen perinteisempi. Missä tuota pelaamalla yritettiin. Pakko tuo hylätä, ei tuntuu tule. Aika paljon pyöritin tuo. Nyt ne on eessä. Entäs jos nyt tulo katsi? Jos ne mennä yhten? No ennen. Se toimii vähän eri tavalla tuo, se ei oo. Oo ihan semmonen.
Jammin Jars pystyisi maksamaan meille 250 000. Vaatisi kyllä aivan järkyttäviä. Tonnin koliko vaatisi sinne ja sitten vaatisi tuota kertoin purkkia. Pitäisi ossu pari rinnakkain jopa. Olisi se kiva, kun vaikka 10 tonnikin edes antaisi, mutta ei me ole saatu kuin yhden kerran se 10 tonni. Me on joku 20 kertaa se ehkä aukastu, niin kerran on tullut tuo 10 000. Sitten kaikki muut on ollut suurin piirtein välillä 500-1700. Tosin oli yksi huono, joka ei maksanut kuin jotain 250. En tiennyt, että niin huono voi tulla, mutta kyllä se kerran tuli. No yleensä on 100x ollut minimi, mutta nyt se näytti sen viimeksi, että näköjään voi olla pienempi. Mut se, jos meillä oli 20 kertaa se aukastu, niin 19 kertaa on ollut vähintään se 100x. Tässä kun kahto. Montako on? Denso muuten jakelee koko ajan pieniä voittoja tuossa. Vielä jos antaisi sen itse ponarinkin sit. Voisi laittaa kyllä vähän lisää tuohon. Maksa monta kertaa tuommoisia 60-80. Kaksi levyä. No, heti kun pääsin kehumaan, niin loppui siihen ne rinnat. Kolme levyä yhteensä. Niin kolmella levyllä aukesi Jammin Jarsse. Viime viikolla kaksi levyä ja nyt tällä viikolla oli yksi levy, niin kolmannella aukesi. Tämä viimeksi meni 500 euroa. Kahteen levyyn. Niin. Tunterkikit on ihan kivoja peliä, mutta todella, todella vaikeet. Todella, todella vaikeita. Hyppis vettää meidän jälkeen oman bonushunttinsa, ei vielä sen takia samaan aikaan, kun netti ei riitä meille. Tää vielä itsekin raittaa. Silloin 100 addon, niin se vettää Pragmatic Hacksaw hunti. Semmonen myöhäisillä hunti tulee, koska tässä nyt vielä varmaan tunti vielä menneeni. Niin jos on tyyppejä, ketkä haluaa seurata, niin se vettää Twitchissä ja YouTubessa. Ite en voi mennä sinne liveen, koska Twitchissä minulla on bännit. Jos minä laitan naamani sinne, niin sitten tullaan hänellekin bännit. Vittu. Mitä? Ja tuohon pitäisi saada se laiva, tuohon Tunterkikin peli, ja se laivan pitää mennä sitten tuonne oikein sen reunna. Silleen saapi bonuksen tuosta, jos joku ei ole ennen nähnyt tuota. Eipä tuossa näy koko laivaa. Missä se koko bonuslaiva ei näkynyt kertakaan. Sillä näkyy on hirveti ero, että kuka näitä peliä valittoo. Viime viikolla oli katsojat valitsemassa. Nyt minä ja Tanja, niin
petulista kyllä on yhtä sen parempi. Varmaan se on vain, jos on tarkoitus tulla, niin niitä tulee vaan sitten. Ei sillä ole väliä, mitä pelejä täällä pelaa. Tuntuu olevan kyllä se ja sama. Sama oli tuossa omalla depolla pelasin putsinnolla, niin oli huono. Jäi sinne vielä vähän reilu satko mulle, mutta aika nopsa vei kyllä se mun depo siitä melkein nollille. Missä se on se bonuslaiva? En ole nähnyt vielä kertakaan. Tai sit se on mennyt niin sopivasti ohi, että vaan huomannut. Nyt se tuli siihen ensimmäisen kerran taas. Saattiin koppiponari muuten Book Lifeista. Jotakin edes tähän synkkään iltaan. Onko peliä mielessä sulla vapaan komandosta? Se missä kolme valdi pitää saada? Nyt vähän tarkemmin. Se on varmaan tuo Pitte Beast, jos minä tuon ymmärrän. Kolme vaihtoehto. Aika monessa pelissä pitää saa kolme. Eipä pysty pelaamaan kahta yhtä aikaa. Voi helvetti. Tuo. Joo, tämä. En ole nähnyt tuota kalajokkeja tuossa listassa. En tiedä, mitä kautta se löytyy. Kyllä mä olisin voinut sitä muuten pelatakin. Panos on ihan hyvä, kun hyppävästi 5 €. Turpoja ei tunterkikeissä oo. Se on vaan katseltava noita hittaampia sitten. Näkyy olevan nyt tunterkikkiä ei kanssa sama ja Inspiredin pelejä ei saa pelata samaan aikaan. Menivät jummi. Rackman ei saa pelata. Pussen Gamingki ei saa pelata kahta. Voi olla vielä jotain muitakin valmistajia, mutta siinä näkyy ainakin. Todellakin on Jeesus, kuule, bonukset. Me tarvittaisiin nyt jumalallista voimaa, olisiko sulla meille antaa. Nimimerkki on ainakin kohdalla. No niin, tuli bonus. Ensimmäisenä. Down the Rails. 3 oli se. Pitäisikö joku Quickspinnin pelikin kokeilla? Vaikka Eastern Emeralds. On siltä tullut se uusi kastrukki, sitä voisi tietysti pyörättää. No, nyt lähti ainakin tuo rullaamaan. No 200 on vielä tuo averake. On meillä vielä 2 000 jäljellä, että en nyt vielä sano yhtään mitään. Vitsi, kun tässäkin on iso panos. En halu tähän pelin tuhlata nimenomaan ainakaan. Jossain muuhun voin tuhlata. Tai käyttää, ei se ole, se on sijoituksia aina. Joo, lisää kyllä ehdottomasti tarvittaan. On aika vähän tähän kyllä.
Onko sulla tietokoneet asetukset kohdalla, että pääset sitten omaa liveä vetelemään sille? Mä se tainnut kuulla. Tästä saattiin tuo back to backkin vielä tästä piittipiististä. Olikohan keskiviikkona, vai milloin se oli? No ei tämä kelle. No ei oo kyllä tullut, aika huonosti. Big Pass ei se muista oo tässä se. Onko se se? 6 tonni startti. Kuusi tuhatta. Sunnuntaina on sitten tuo Relaxi antoi 500 euroa addoni. Elikkä se pelin valaamista ja ei olisi ollut pakko käyttää sitä, mutta minun mielestä se on ihan ok. Valaamista ja ajattelin, että mikäpä ettei. Ja kyllä 50 kiekkoa männy. Aika paljon panin tuohon Big Passin kyllä. Ehkä vähän liikkaakin. Liikkaa panin tuohon, ei just tänne noin paljon laittaa. Mihin? Molempiin lisäsin kierroksia, ei olisi kannattanut. En minä tiedä montako minä haluun, minä haluan, että tuo Average X on 100. Sitten voi olla niin kuin jollain lailla tyytyväinen, että suurin piirtein saman verran kuin ostamalla. Tällä hetkellä on niin kuin aika paljon jäljessä. Ja se tulee vaan tuomme 50 ja lisäisin jo lisääkin tuo. Pakko se on luovuttu. Se Kiina pelannut. Enpä muista pelattiin kun kyllä Kiina. Taittiin kyllä pelaa. Tai pelattiin jo kerran. Se sitten menee toisen kerran. Olihan se kerran, joo. Pizza saattaa antaa. On tätä pelattu, kun tässä on tätä panosta. Mä pystyn 25 kiekkoa riittänyt. Niin, Roman Legionskin voisi kokeilla. Tuossakin, no nyt tuo tuli tuo Feature, just menisin sanoa, että tässä tullut tuo Featurekin joskus. No ei tullut kuin Aat. No, kuitenkin parikymmentä X kuitenkin siitä. Olisi jännä, kun olisi tuo ampparipurkki tuossa mukana, mutta jää kokeilemassa. En mene ennen. Se syöpi meidän kaikki rahat. Minä olen nähnyt, miten ne kimpat mennä. Ne tallettaa 3 tonnia, ne pyörittää ne 5 minuutissa läpi. Minun mielestä on ihan hyvä tuo systeemi, mikä ottaa 500 euroa eestä aina kokeillaan kimpassa. Se ei sillä tule, niin se ei sitten jääpi seuraavaan.
Kyllä se lopulta aukeaa vain jossakin. Nyt ei tullut yhtään ampiasta koko viiellä saalla. Ei ollut edes mahdollisuutta. Ei sitä millään 2 eurolla kyllä. Se on nimittäin kerätty se ampiainen 5 panoksella. Semmoisella 5 4 euron ja minimissään 2 euron. Se on aina noissa kimpossa, mitä on ollut, niin siellä on aina kerälty. Ja aina palattu isolla. En tiedä, onko sillä merkitystä sille, että mitä se maksaa sitten lopulta, mutta toisethan kerää minun käsittääkseni 10 sentillä se vai millä 20 ne kerää. Mä laitan pizza. Se saattaa maksaa, se ei ole pitkään aikaa antanut panar. Voi että miten huono oli tuo. Voisi sitä seusta tietysti vielä testata ja kokeilet ehkä Fireportalsi. Niin, kokeilet siis sitä uutta noolimitti. Onko se noolimitti vai haksavi? En ole kaskruubia vielä pelannut kyllä. Sovel herro, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. No ei tuo pizza kyllä oo. Vieläkään antapää. Se mitään. On. Ei mitään, ihan tyhjä. Se on semmoista, kun niistä ei tule, niin ei. Ihan sama vaikka kimple pellat kotona, niin ei osu, jos ei osu. Ei se haksavi ollut mun mielestä. No oli mitään. Joo, ei ollut. Ja haluatko siis sitä Fire? Pitää Fire poimia 1400 vielä. Ihan paskaan tuli sitä, pakko sanoa. Saman verran on kuin viime viikolla katsojat valitti. 9 bonusta oli heilläkin. Ihan sama on. Ei tää yhtä sen. Ei tää ihan sama kukaan näitä valittu, vaikka Tarja Haloselta kysyttäisi lista. Se ei pelit anna, niin ne ei anna. No. Ei ole kyllä liian isolla panoksella ainakaan ollut tällä kertaa, että on kyllä pelejä, ei ole laskettu, mutta varmasti epäilisi joku 70-80 peliä kohta, 60 ainakin. Tyhjä on. Ei mahan mitta. On niin helvetin tyhjä. Fire Portals. Ei maksanut mitta. Ei maksa mitta. Ei mahan mitta. Ei maksa mitkään mitta. Se kiekko ja syöpi sen keest. Averake on jumalattoman iso, 200. Huhhuh. Taas vähän masentaa tämmönen. Terve tsatsa vaan. Tsatsa, tsatsa, tsatsa.
Voi vittu, kun olisi mennyt ylös. Ei oo toivo pelejä tällä kerralla, Tsatsa. Ei pysty toivomaan. Ai ai, tuossa ei olisi ollut kovat kertoimet, koska ne on kaksi saanut yhdistymään. Mitä maksaa? Tämmönen iso vaelti näkyy, pystytty tulemaan tuohon. No nyt. Tule Ponaari, tullaan. Ei. Tähän tästä haastava tulee kyllä tuosta aukkailusta. Siellä on bonus hunt arvauskisa sitten. Huutomerkki bonus hunt 20 euroa kuitenkin jaettan. Siellä pitää kelata se sivu, ne kasinomainokset on siinä. Ne lähtö sunnuntaa iltana pois siitä ne mainokset. Siihen asti ovat vielä voimassa siinä. Eli niistä nyt niin kellaatte sinne alas tuota, niin siellä lukee se Bonus Hunt Guest Competition, siinä on se lomake, mikä pitää täyttää. Älkää täyttäkö sitä King of Bonus Pies, se on niinku väärä lomake. Sitä käytetään muussa. Vaan ruutu, se ei silti tule vaikka kuin auki olisi. Bonus junt. No olisi se voinut olla junttikin, bonus junt. Ei tää nyt ihan helppo tää kastrukkikka osaa. Onkin laito ihan helvetisti kierroksia. Zeus. Saanko mä tuohon äänet? Toimii sekä Kiki että YouTuben puolelta tuo Bonus Hunt käsky. Olisi mukava, kun päästäisi tänään tuon jytky huuvattamaan tämä. Tuli iso jytty! Tänään on tilipäivä! Toistaiseksi ei tilipäivältä paljon näytä, mutta... Avataan ensin bonukset ja sitten katsellaan. Olisiko nyt? Ei se jaksa sitä siihen löytää. On kyllä aika hankala peli. No on tosi hankala. Ei maahan mitta, on kyllä yksi vittumainen peli. Se ei toimi late tuota YouTuben puolella. Kikissä on vaan nuo äänet. Siellä voi leikkiä ja tehdä kaikenlaista noilla kanavapistellä. On siellä tänä iltana ennätys yleisö. Oma ennätys 44 katsojia on Kikin puolella. Kiitoksia kaikille. Kanava on kasvanut tosi tosi kivasti ja kohta lähennyttää 50.
on tosi kova saavutus näin lyhyelle aikaa. Pelit vähän lattautuu hitaasti. Ei niin vähäkkä. Pississä. Onko jumalauta, se on vaikea. Aika paljon meni kierroksia. Uskopunktoletti. En minä näe koko peliä. Tuolla oli. Siinä. Se on rockeri tuossa. Ihan sama tätä kokkeilla kuin ei muutkaan. Taas kaksi peliä lattautuu. Tää on pahin tilanne. Ei saa päälle noita. Kymmenen puuttuu enää, 2000 tilaa. Läpikas pinnit. Se on ihan sama. Tuo ihan hirveetä katsottavaa, kun miten paljon viepiä vähän antaa takaisin. Ihan samalla tavalla ne muutkin pelit tekee. No niin, pissa poika. Ja sieltä vittu lisää, naukatti! Tami! Arva mikä peli äsken pelat. Niin. Tuli. Mikä on? No ei sitä tule muuta kuin se. Ei saakeli. Kyllä ne paskas pelis vielä joku päivä tulee. Ei sitä tule mitään ikinä. Niin tuossa oli noin pitkä tuo. Kiitoksia supista. En tiedä mille puolen tuo... Niin en tiedä mille puolen tuo meni kyllä tuo supi. Mulla ei ainakaan tässä mitään. Ei. Se tota... Se menee kikille tuo supi. Jollakin on automaattitilaus ilmeisesti päällä siellä. Eikö se tuo Twitch? Mm-hmm. Niin Twitch, niin Twitch. Nimenomaan. Polsomi antaa. Viimeinen 600, ei saa joku parisattaa kierrosta vielä.
10 bonusta. 188 average. Ihan siis hirveä. Tarkoittaa sitä, että joka ikisen pelin pitäisi maksaa niin kuin 180-kertaisesti panos. Sitten kun mietit, että jos panos on joku 3 euroa, niin tämmöinen 500 euroa per bonus pitäisi maksaa. Jopa yli. Tapahtuu joka päivä. Mutta eihän me nyt niitä jätetä aukomata. Otetaan rahat mitä annetta ja tyydyttää siihen, niin se on tehtävä. Ei se auta itku tai potkeminen tai nauraminen. Toivottavasti, että tuossa Jamminissa olisi tosi, tosi kova voitto. Niko Humala Mäki taas. Kiitoksia Niko Superchat donaatista. Pappa, tää on sulle seuraava oluessa. Ei mulla oo olutta täällä. En pysty juomaan. Riitta kiusamma. Sattaa jäljellä. Kai se vielä jättää haksaa vitussa yritettä. Kokkila se kaskruu. Ei antanut tuokkaan mitään. Pitäisi tulla kyllä niin monta bonaaria tähän peräkkäin, että usko enää itsekäs siihen. Se vaan taas 10 jää sitten. Onko se vielä rahaa? No 300 on. No mitä sitten? 100 kierrosta. Sillä voi tulla vielä 10 bonusta. No joku kova osuma tuohon, joku base game osuma, niin voi se tietysti jotakin tehdä, mutta mut monta meillä oli kyllä niitä perjantai-huntteja. Oliko niitä 3 vai 4 oli peräkkäin voitollisia. Nyt jos tästä tulee tappiollinen, ja sitten tää on toinen peräkkäin tappiollinen. Mutta oho, saattiin tuosta jopa. Mutta niinhän nää toimii, että enemmähän näihin häviää kuin voittaa. Vieläkö me jonkun keksisi siellä? Tuon. Meillä kuin 100 kyllä rahaa. Oot se panta pelaa. Ei keritä enää pantoloihin 100 rahaa. Ei, meillä on mitään normia ponareita säästettää. Ikeri. Meillä se jämmi jää spurkki auki. No, sekin keleppaa tuohon. Mistä? Tiiä, lasko ne koko ajan ne averaget 150x nyt. Siinä kun kaikki, yhdellä ruutulla. Joo, miten tää on näin huono? Tuota.
Tämä pitää ilmeisesti säättää tässä. Niin. Miten sitä ei ole kohdalla? Ai niin, mitä siinä pelata sitä omaa deponista, jos sä et. Kellaan 2 eurolla tää superturpalla vielä tässä saa loppuun mukaan. Voi siitä tulla kovaa peiskeemikin. Followerta ei puuttuisi kuin 10 enää kikistä, niin ostuu 200. 518 henkeä YouTubessa, 53 kikissä. Kiitoksia kaikille, ketkä olette kahtomassa. Jos kiinnostaa 20 euroa kissa osallistuu, ei tarvi olla kimpassa edes mukana, niin huutomerkki bonus hunt. Saatte linkin tuohon, painatte siihen, siinä on niitä kasinomainoksia. Ne lähtee pois sunnuntaina, siihen asti ovat voimassa. Ja tuota, siinä viimeisenä on sitten tuo bonus hunt guest competition lukko englanniksi. Siinä alapuolella on linkki. Aukas se sivu ja siihen ylimmäiseksi täytetään muistettakseni puhelinnumero, keskimmäisen chattinimi ja alimmaiseksi summa, minkä kuvittelee, että näistä kaikista bonuksista tulee yhteensä. Yhteensä tulee tuota, kun on avattu. Viime viikolla tuli suurin piirtein samanlaisella saltolla tuli 2000 tasan. Oli 3 henkilöä, ketkä oli arvannut 2000. Niin piti tuota sitten arppo heidän 3 kesken, niin sit saatti voittaja selville. Oli aika jännä, että 3 kirjoitti samaan tuloksi. Mut se oli niin huono se keräys viimeksi, että siitä kyllä paljon voinut kyllä odottaa. Minä odotan minuutin ennen kuin aukasi tän naponaarit. Että minuutin verran on aika. Jep. Minä voisin sillä välin laittaa tuonne hyppiksen kimppaan tuossa rahaa. Hyppiksellä alkaa bonushuntti heti meidän jälkeen tässä. Tuolla on tuo hyppiksen kimppa. 329. Kai minä sen 50 sinne laita. Hyppiksen kimppa. Hän vettää Pragma Haksavi hunti. Siellä ei oikein muita hunttia tänä iltana ole, että jos kuka ei tiedä, kuka hyppisti, se on mun poika, niin voin luvata, että vettää rehellisellä tavalla ja ottaa 50-50, ottaa tuolta chatista ottaa pelit ja ei niin kuin päätä yksin eikä hulluttele panoksien kanssa. Niin. Ja siellä on 100 euroa addoni hänelle. 100 euroa addoni. Semmosta. Eipä siinä muuta myöhän lähettää jo kohta pelailemaan. Pitää aukaista se bonus hunt lista tuohon. On sinne arvauksi tullut, sanoisinko semmoisen, olisiko 100 tullut. Aika vähän kuitenkin siihen nähden, paljonko porukkoa linjolla on, mutta otellaan vielä 30 sekuntia, jos joku haluaa vielä osallistua. Huutomerkki bonus hunt. Niin pääsee siihen mukaan halutessa. On se 20 ilmasta rahaa. Sen takia summa on niin pieni, kun ne tulee mun omasta pussista. Ne ei tule minnekään kasinopudin tilille, niitä ei mitkään kasinot maksele. Mulla ei ole mitään semmosia yhteistyötä pudin kanssa siellä, että semmosia juttuja. Eikä voi ollakaan suomalaisilla striimailla. Niin. Maksan itse omasta tililtäni. Niin. Jep. Katso paskan jaahominen, eikö teille mene älykääpiet jakeluun? Ramirez, vikapaikka arvataan, mutta ei se mitään, saataisiin se summa sanoa siihenkin, mutta ei se ole mukana. No, oletetaan, että kaikki on käynyt. Minä paan tuon arvauksen kiinni 10 sekunnin päästä, se on sitten siinä. Sen voi voittaa kaikki, sen voi voittaa. Minä en voi voittaa, mutta kaikki moderaattorit ja kaikki ihan sama mitä ne on, ihan vaikka naapurin Pasi olisi siellä, niin sekin voi voittaa. Jep. Eipä sinä mitään. Nyt meni kiinni, enää ei voi arvata mitään siellä. Lähettää aukosemma, redeeming,
No mennään sitä Jammin Jarsista ohi, niin jätettäisi nyt viimeiseksi Jammin Jarsi. On jotakin jännää. Pettymyssä se on kuitenkin, mutta on se nyt oletettavasti niin kuin kuitenkin paras ponari noista. Vähän alle 2 tuntia meni kaikki jenkerää tässä. Ei mitenkään ollut liian pitkä huntti. Saapi se tuommoisen 2 tuntia kestää. No niin, tää alkoi vahvasti. Rahaa on tulossa. No, 3.50. No, paranemman päin. Tää on pakko pestä jatko, ei tää voi olla näin huono. Tää menee väkisin jatkoon, tulloo vielä yksi. Kahtokkaan vaan, ei voi. Tää on 20x suurin piirtein minimit. Sitähän minä sanon, tää on väkisin menee jatko. No, tää on jo 50x kuitenkin. Mutta meidän averake, mitä tarvittaa, on 157. On tää ihan kauhean, mikä summa meidän pitäisi saada. Se ei riitä, että yksi peli tulla kärähtelillä. Me tarvittaa joku 3-4 peliä, josta tulee kunnolla. Ei tää huono bonus ole, mutta... Jokkelissä. Mutta tarvittaan ihan helvetin paljon parempia. Niin, nyt kussu on varmasti. Joo, tähän varmaan jäävi. No. 250.25. 2 back to back -bananaa. Oli se melekonen jytty kyllä. Big Bass Hold Spinneri seuraavaksi. Ois se voinut olla. No tämäkin voi maksaa, kun tullaan timantti. No nyt tästä on se minun mielestä parempi ponari, eli se kolikko. Itse tykkään tästä paljon enemmän. Mutta ei ole kiinnitetty timantti. Ei, me on kerran saatu se timantti tässä. Silloin varmaan, kun se tuli tämä ponari. Tuo hoikka poika ihan helppo laskea. Tuossa on noin 20x minimivoitto, niin sen tietää, että se tulee. Timu. Anna Timu. Timu ja 4 kertaa. Ehkä kerran tulloo vielä kolikko vähintään. Se pyörittää tuo ukkele. No, se on tahalla pyörittää. Kato, miten paljon timuja näkyvissä. Tietysti niitä näkyy. Minun mielestä pitäisi tulla vielä kerran. No, ehkä antanut. Ei se niin varmaa aina ole. Joo, kivaa. Tämäkin tuli just sopivan kohta. Ei kerinyt voitto. Oha, paskaa. Voitto 56. Save. 2. Pannaan näitä. Sitten. Down of Kings. Ensimmäinen haksavi tälle illalle. En tiedä mikä kuvio tuli, sitä ei koskaan katsottu tästä. Toivottaa, että joku koira ainakin vähintään olisi. Ja sitten niitä kans pitäisi tulla. Tää on hyvällä panoksella, on 3 euron panoksella. Tällähän me voitettiin 6500 tästä pelistä.
Just tällä panoksella. Olisiko joku... Silloin kun tää tuli, joku 3-4 viikkoa sitten. No, olisiko 4 jo? En tiedä mikä, varmaan joku 10 tuli. Toivottavasti ei. Ai ai ai, ei oo no, paras. No on parempi kuin 10. No on, mutta on tuolla vaikea voittaa isosti. Antako lisää kiekkoja? No niin, anta. No 4 kierrosta, mutta ei oo tullut vielä yhtä kertaa takoota. Niin. Sen takia se antaa lisää kiekkoja. No ei tässä mitään minimiä haksaavissa. Nää voi olla ihan nollia. No neloset edes. Paljonhan se maksaa? 3 euroa panos. Olisiko 50x? Antaako 50? Ei anna edes 50. 30x. Aika heikko on 4:lläkin. Taas se 90 tullut. No on nää tämmösiä pieniä nättejä bonuksia, mutta jokainen ymmärtää ihan mitä meidän pitäisi saada, niin ne ei oo näitä. 276, eihän tää siis paska, ei tätä voi paskaksi sanoa. Nää vaan ei tällä kertaa riitä. Mutta meillä on vielä chanssia on. Stakkemi maksoi meille siis aivan järkyttävän voiton tuossa King of Bonus kisassa keskiviikkona. Mikäs oli joku 60 sentin panos, niin maksoi yli 1000x reilusti. Nyt tarvittaisiin semmoinen 1000x tähän samanlainen, niin se olisi 3 000. Tämä näyttää tämän alakujutun tässä, miten tämä kasasta. Valitettavasti on vain 1x tuo alussa. Tietystihan se 1x. Niin, tuo olisi vähän tullut myöhemmin sitten. Tai ei sitä tiedä, kerittääkö me saadaan muutenkaan tässä kertoa, mutta toivottaa. Nyt sitten sydäntä ruppeisi tässä, kohin kyllä tarvimme aika vahvasti. No ei tullut edes sitä... Tämä on mahdollista edes saa. Ei tullut. Ei tullut. Aika muhainen bonus kyllä oli. $75.90. Onko se nyt huonoin tänne? Ei. Mikäs meillä huono oli? Spin hold. Ai niin, spin hold oli huono. No tule! Jos tuot meille tuo onne. Scarab Gold. Tu. 700 katsojaa linjalla. No tulet se. Kiitoksia kaikille katsojille. Pankkahan kanavat tilaukset, jos ei satu olemaan. Ei maksa mitään. Onko meillä ääniä tässä? Nyt meillä ei ole ääniä, eikä pysty laittamaan. Kun on pelattu tämä peli ilman ääniä, niin ei pysty jälkeenpäin laittamaan. Mitä sinä yritit äsken? Tutse, et? Joo, en ulla, mä en halua sanoa ääne, että tämä on
toivoton tilanne, mutta ei sitä voi tietää, oikeasti ei voi tietää. Ei sillä hirmu monta hyvää peliä ole, mutta muutama on. Onkohan taas semmoinen samanlainen ilta kuin viime lauantaina, että 2 tonnia takaisin 6 tonnin saltolla. On se parempi kuin nolla, eihän nyt sitä sano, mutta kyllähän se on kauhean pettymys. Älä nyt tuu sitä mikrofoni kaatamaan, me. Ääntä ei tähän saahan nyt, kun se olisi pitänyt olla päällä siinä. Kierrokset on valitettavasti lopussa ja eipähän ole mitään oikein tääkkä kasaan. Viimeinen kierros on menossa. No, ei huono. 85-80. Pitäisikö se ääni nyt edes laittaa sinne päälle? Ja 2 kierrosta. Sitten meillä on semmoinen kuin Ugliest Cats. Voi. Mutta hyvä runi meillä on ollut nyt. On tullut paljon voittoja, on tullut viimeisen 1,5 kuukauden sama aikana. Sama kuin upgradeas, ne olisi hyvä. Mutta niitä tulee näitä huonojakin. Kunhan vaan ei tulisi semmoinen, mikä viime syksynä, että 1,5 kuukautta oli yhtä tappia, varmaan 30 kimppaa peräkkäin tappia. Semmoista en halua enää ikinä kokea. Se oli kyllä kauheeta silloin syksyllä. Harmi, kun ei tule noitakaan, niin ei saa kertoimia. Okei. Nyt ukkeli tulee, mutta ei sitä riitä mihinkään. Viimeisellä kierroksella olisi pakko saada 1, että pääsis edes jatkoon. Joo. 150-60. Aika perus tästä pelistä. Buklaiffi, koppiponaari. Olisiko siellä meillä leivänpaahtimia ja lihakimpalleita? Jotakin pitää ruveta kohta olemaan jossa kyllä. Loput pelit on kyllä kaskruuta lukuun ottamatta, niin aika kurraa kyllä. Kun ei tullut muista peleistä kyllä ponaarit. Miksi pelasit sitä kurraa? No, niitä aina yritettäisiin ne täytteeksi kuitenkin saada. Ei voi koko ajan haksaa yrittää tai ottaa seussia. Se piepi koko salto. On se parempi saada sekin niin sanottu louvolaan peli sinne sekkaan, kun ettei ole bonusta ollenkaan. Se kurapelikin voi olla hyvä. Tai eihän minä sano, että no limitit on louvolaan pelejä, mutta ne maksaa tosi tosi harmaa. Tähän sitten jotakin muuta. Semmoista merkkiä, mitä meillä ei ole tullut.
myöhä alakka oli. No koppia ja lihaa kimpalle, että en tiedä enää mikä tuohon käypi, ei varmaan mikään. Lipsiä kiekkoja. Ei kyllä se loppu siihen, voi ei vittu varmaan. Miten huono on. Tää 13.40. Mutta jos siellä on nuoria, tai voi olla vanhempiakin henkilöitä, niin ketkä ei ole vielä näitä pelannut, niin tässä on hyvä esimerkki, miksi näitä ei kannata pelata. Tää on viihdettä ja ajanvietettä. Ei rahan tekemiskonnetta kyllä nää on. Ei uusia autoja saa eikä mökkiä. Tosi jotkut striimarit on kuulemma saanut uusia taloja ostettu, mutta ei ole, en ole minä se. Vika on, vika. Niin, se on 200, on noussut niin paljon tuo averke. Ihan samaa kyllä, vaikka olisi ollut vielä 5 ponaaria lisää, niin olisi voinut olla ihan sama tilanne. Miten tämmöinen kimppa? No, on olemassa 2 kappaletta kimppasivustoja, kimppakasinoita. Tämä on tämä Casinopud toinen. En minä neuvo, enkä anna linkkejä, miten tänne mennään, vaikka en minä ole mitään sopimuksia, enkä mainostele Casinopudia, mutta löytyyhän ne Googlen kautta, kuka haluaa. Sinne mennään ja tehdään tiliin, ja siellä on sitten niitä valmiita kimppoja, ja voi valita, kenen kimppaa haluaa liittyä. Sillä se toimii. Ei ole vielä jämmi avattu. Jämmi on viimeinen. Sillähän tämä toimii. Tästä varmaan tullut paskinponaari, niinkö? King's Cross, voi helvetti. Pakko se on tuplata, kun tuo on ihan paska. No niin, mikä se nimi? No ei voi mitään, kun ei satu, niin ei satu. 33. Ihan paska olisi ollut tukkiponaari kyllä. Ei näkyy ole tarkoitus tänne osu mikään. Se sivu on nerokkaasti rakennettu. Se antaa prosentuaalisesti sen verran takaisin, mitä olet sijoittanut. Eli jos meillä on 1000 euroa kimpa alaku ja sinä olet laittanut sinne 10 ja me saadaan 3000 euroa kaikkiaan, niin me on saatu niin kuin 3-kertainen voitto, niin sinä saat sillä 10 30 silloin. Mutta jos olet pannut 100 siihen, niin saat 300 takaisin. Mutta se on hyvä, kun tähän voi jokainen laittaa semmoisen summan, mikä on itselle hyvä. Ja jokainen ihminen voi olla eri summilla mukana. Toinen voi olla 5:lla mukana, toinen 50:llä, toinen 500:lla. Että se on ihan mikä kenenkin kukkarilla on sopiva. Mutta pääsee niinku kuitenkin nauttimaan tästä jännityksestä niin sanotusti. Rikkauksia tätä nyt ei kannata kenenkään odotella. Eihän näy. On me voitettu. On totta kai voitettu välillä ja onhan tietysti senkin, mitä tässä on striimattu, niin 10 kertaa, jos ei nyt 100 kertoja on voitettu, mutta on meillä 400 kimppaa ollut, niin onkaan niistä nyt puolet ollut voitollisia ehkä, en tiedä. Voi olla vähemmän. Mutta kaikki ja rahallisesti ollaan häviöllä. Mutta niin on kaikki muutkin striimat, ei ole yksikä striimaja tai kimpan vetäjä niin voitolla. Kasinot vaan pitkässä juoksussa RTBtä ei voi voittaa, että se on aina kasinon puolella. Mutta tämmöistä ajanvietettä kivaa tää on, mutta ei tää kivaa kuin hävittää, niin se on pakko myöntää, mutta näitä vaan tulee näitä paskapäiviä välillä. Mutta sitten kun on niitä hyviä päiviä, niin saahan 2 ensimmäisellä bonuksella jo kimppavoitolle ja sitten meillä saattaa olla 15 bonusta aukaisemmalta. Ja ne on loputon voitto. Meillekin paras ennätys on muutama satainen vaide 20 000 on otettu pihalle.
10,000 voittoja tai tuommoisia on saatu useita. Varmaan joku, ei nyt ehkä 10 kappaletta ole saatu, mutta aika monta on saatu. Ihan semmoisia 10. Ne on yleensä tullut Vantetista ja Jammin Jarsista ja tuommoisista. Mikä sitten on tuota Fisai? 5,000 voittoja on saatu lukemattomia. Niitä on ihan oikeasti kymmenittäin tullut. Ja semmosia 2-3 tonnin voittoja, niitä on vielä enemmän. Jos vaikka kimpasaltoksi kilo ja bonusunt ja sitten tuleekin 500 euroa, niin mihin ne 500? No se on hävitty se 500 euroa. Se on kasino voittanut. Mutta jos sinä oot milloin mukana tuommoisessa, missä on tonni aloitus ja oot pannut 10 siihen ja saadaan 500 takaisin, niin sinäkin saat kuitenkin 5 takaisin. On se parempi kuin 0 ja on saatu yrittää kuitenkin. Nämä on sillä tavalla aika turvallisia nämä, jos nyt voi turvallisuudesta puhua, niin, mutta jotakin saa takaisin. Ei ole ihan 0. Joissakin erilaisissa kimpossa, mitkä on bonushuntti, niin ei penni jetinkin saa takaisin. Mät johonkin Kiinakimppaan tai johon, niin Sankventin plus Salää tai Vante Tenso tai mitä näitä on, niin ne voi nollille mennä tosi herkästi. Bonushuntit yleensä aina jotakin antaa. Minä olen tämmönen vähän pienemmällä riskillä pelaava striima ja tai minun kimpat on niin semmosia. Niin. Näistä aina jotakin takas tullut. Kyllä sillä aina porukka suuttuu, että kun ei voita, mutta en minä maha sille mitään, eikä maha kukkaan muukkaan. Saa nähdä, jääpikö tää vielä huonommaksi, kun viime viikolla sai valita katsojat kaikki pelit, ja meillä oli suurin piirtein sama salto, noin 6 000 oli, niin tuli 2000 tasan tuli takaisin. Niin tällä kerralla on minä ja Tanja valinnut nämä pelit. Niin sinä olet suurimman osan niin, valinnut. Joo, voidaan panna minun syksyä, ei siinä mitään, mutta saa nähdä, että eikö tule yhtä sen paremmin, että sitten on kyllä näkee, että ei sillä ole väliä kukaan näitä peliä valittu. Jos ne on tarkoitus antaa, niin ne ei anna. Mutta silloin kun pelata yhdessä, niin silloin pelataan ja paremmin noittuu osun. Niin, silloin kun on sille, että chatti valittu ja myö valittaa, niin silloin on ihan, ne on mennyt ihan hyvin semmoiset. Mutta ne on joka kerta ne on kyllä samat pelit, että ei ne kyllä muutu mihinkään. No joo, sama kuin sitten menet pari iltaa ja ryppät illan, niin onhan sulla kiva sen ajan, mutta aamulla ei. Rahat on mennyt ja koskee päähän. Ja saattaa olla vielä, että olet jotakin hölmöksikin tehnyt. Ehkä tää on kuitenkin... En nyt rupea vertaamaan uhkapallaa lyö ryyppäämistä, kumpi nyt on. Molemmat on varmaan pahoja juttuja, mutta... Ite valihin tämän. Ite juon tosi harvoin, noin 4-5 kertaa vuotta. Ennen otin enemmän, mutta nyt on vuosi mennyt, niin, tai toukokuussa tulee vuosi, niin huomattavasti vähemmän ottaa. Tää nyt jotakin makselee, mutta kun valitettavasti tuo pienin kala ei ole tarpeeksi iso. Mutta kyllähän tuo pikkuhiljaa kasvattellaan. On meillä kierroksia aika paljon, mutta pitäisi saada noita lätkiä tuohon. Tääkin on eräänlainen kalajokke, keräilee noita kaloja tuohon ja noita merkkejä. Siihenpä taas hyyttyy. Ei tää huono bonus on. Tää on ihan ok bonus, mutta kimpan kannalta kylmää kyyttiä vaan. Tämä oli ihan ok itse asiassa. Tää on tämmönen aika perusta, tai ei mikään perus, ihan hyvä oli. Kuitenkin ei nyt sattaa äksää, mutta... Sama voitto eurollakin. Saa joskus eurollakin saman voiton, mutta silloin se on tosi hyvä voitto. Näinkö on, ettei tule 2 000. Jäähän vielä häviölle, mitä viime viikolla katsojat sai valita. Jos olisi ollut katsojat vastaan me, niin olisitte sitten voittanut, mutta... On sillä vielä tämä peli ja sitten tuo yksi peli. On tosi kylmä, ei montako prosenttia tästä on tulossa tällä hetkellä. Oho, 20, ei 25% vielä tällä hetkellä.
viime viikolla sen tästä tuli 30. Mutta kaksi peliä on vielä tämä ja sitten vielä tuo meidän pääpeli niin sanotusti. Mutta siellä on toinen mahdollisuus vielä hyppiksen kimpassa. Minä laitoin sinne jo 50. Toivottavasti, että se reppii siltä jotkut 7-8x. On se repinyt ennenkin kyllä. Että hänellä on ollut parempi tuuri vähän, mutta tietysti hän on vähemmän näitä pelannut, niin voi olla, että sen takia paremmin makselle. En tiedä, en osaa sanoa. Tuntuu, että niin sanotusti aloittelijoilla on aina paremmat tuurit. Näitä pitäisi saada monta vierekkä, mutta eipä tuo. No siitä pien osuma tuli. Tää on ihan hyvä itse asiassa tästä pelistä. Voitte kun saisi jonkun 1000x edes. Kun se on kyllä niin vaikea saada sen. Tai harvoin, ei se välttämättä vaikea. Tullaan se silti, kun se on tarkoitus. Ihan hyvä ponari tästä kuitenkin. Ei oo huono. Onko tää illan paras kuitenkin tähän mennessä? Sitten palattaa ykköspelliin. Näyttää siltä, että aika lähelle sama tulos tullut. Teillä oli viime viikolla noin 6 000 startilla, tai se oli jopa yli 6 000, saattoi olla vähän parempikin. Oli 2 000 tasan. 2 500 pitäisi saada, että olisi samat tämäkin. Miten voi näin identtiset olla? Toivon, että tästä tulee 25 000 nyt. Eikä mitään 250. No tästä on kerran saatu 10 000. Anna tänään kanssa. Neljä kertaa 4. Niin, ei ole koskaan saatu sitä 4x4. Se olisi kovaa tässä. No jonnekin tähän ylös. Jos se mennä tänne alas, niin sitten on ihan paska taas. Tähän pitäisi saada. Tähän. Ihan niin kuin olisin käskenyt sinne alas menemään. Tietysti, kun sä sillä hiirellä pyörittelet. Kyllä nämä on vittumaisia nämä pelit ihan oikeesti. Me ei voiteta mitään, jos tähän ison purkin kylykkeen ei tule joku yksi ruutu. No tuli. Nyt saadaan 5 kierrosta jotakin. Mut se kiekka. Minimit anto. Ei ne nupurkit, ei millään tule tuonne alas. Ne olisi tärkeitä, että nupurkit tuossa vieressä olisi. Tonni kolikolla menisi voitolle tämä. Siinä se pyörähti ohi. Siinä soipi erilainen musiikki kuin se tonni kolikko iso tyllä. Hei, persen reikä, miten huono tää on. On siinä kierroksia vielä, mutta ei se viimeisellä tuu ikinä. Ei oo tulos. Tuokin maksoi paremmin tuo kolikot tulla ylhäällä. Niissä oli 5. ja 3. kertoa. Tää on se 100x nyt suurin piirtein. Vielä sinne pois se tonniseteli tullut.
Ei, kun vaan sitä vitosta. Siinä on erilainen musiikki, kun se on tullut iso. Se pyörikki eri tavalla. Näkyy etuajassa. No, viimeinen chanssi. No, tääkin on innoittava peli välillä. Aika usseinkin. Ainut mikä oli hyvä, niin tuli ensimmäisellä levyllä. Onhan tää illan paras. Ei siitä pääse mihinkään, mutta... kuitenkin jollain lailla se on huono. No niin. Mikäs meillä on lopputulos, niin saahan kohta katsoa, kuka se voitti. 2385. Vaappas tuo johonkin ylös. Muutaman kierroksen pyöritän tuota Wildswarmia, mutta en monta. Saahan jotakin takaisin kiville. 2385 on voittaja. Voin kohta katsoa tuosta. Enempää kimppoja en järjestele hyppisaukossa. Tää hyppiksellä on oma auki siinä, niin hän rupeaa vaan kohta Pragma ja Haksaa viivetämään. Max 20 kierrosta pyöritän, en enempää. Jopa vähemmän, 15. Aukee. Ei vai. Vittu, ensimmäinen oli kyllä. Kelläkö se tätä yritit? Niin, muutaman kierros. En minä kyllä tähän koppaan näitä rahoja. Vähän katon tuota saltoa, että nyt ei mene pahasti ainakaan. Ota 220 minimiä. Tai 2200. Joku sulla on live päällä. Ei oo vielä. Mulla tois olla arvosakaan ihan. Selvä, ei panna enempää. Otetaan pois. No, tuli nyt yli 30% kuitenkin, mutta sori, ei vaan lähtenyt nyt, en mahan mittaan. Vähän parempi oli kuin teillä viime viikolla, mutta aika lähelle samoja paskoja kyllä oli. No niin, minä katson vielä kuka voitti tuon kisan ja sen jälkeen minä siirryn itsekin tuohon tähän hyppiksen kimppaan. Näkyy tuolla, on sille jo 713 sille. 100 euroa addoni on häntä. Minä rupean kahtomaan nyt tuota voittajia, niin ihan kohta ilmoitan sen. Rahat on jaettu kuitenkin. Eli 2385, niin se oli. Isoja lukemia on kyllä porukka pannut. On tällä kertaa luottoa ollut. 2234. Rypperillä on 2234 tämän hetkellä lähin. Mun pitää nää käsiin käydä läpi, mutta äkkiä mitä... Eikö sinä ollut 29 joku? Ei se ole lähellä. 2500, Miika Turno. Onko se tuota 2385? Ei. No tuo 115. On lähempänä. Niin, Miika Turun. Mikä? 2500 tasa. Mennäänpäs alaspäin. 2200, Jussi Asuma, niin 2385. Se on 185 euroa. Se on kauempana. 2422, Klaus Bauer. Tuolla alkaa olla jo 30, vähän pelle 30 ero. Ootsi, pappas tuo ylös. Onko se Ollilla jo? 2422 tällä hetkellä. Pitää olla jo aika lähellä seuraava kyllä. Mulla ei ole... Mikä se oli? 22? 2385.
Niin tuo on tuota, joo. Tuo on satasen päässä. Aika lähellä on tuo. Meillä on näköjään vähän väärin. Sulla on 2538 oot laittanut. On siinä yllä 2243, se on yli satasen päässä. Tuo on jo niin lähellä tuo äsken. Vielä muutama. Kyllä, Klaus Power on voittanut tuon. Aina samat on se kyllä ihmettäne. Miten se ei aina samoille mennyt? Minäpä makselen tuosta Klaus Powerille rahat. Näkyy puhelinnumero on tuossa ja tuota, otan yhteyttä ja katon sitä rattaa. Huomenna on live-pelit sitten. Olikohan kello? No, näkyy se sillä budisivulla. Ilto ja Kasenofilla, että siirrytään hyppiskimppaan. Joo, hyppislähtöä pelailemaan. Vettää Twitchissä ja YouTubessa. En pysty siirtämään ketään sinne enkä muuta, mutta siellä jo nimittäin bonushuntti vetäjiä tällä hetkellä. Niin tässä on rehellinen kaveri vetämään. Ei sitä voi luvata, että voitolle vettää, mutta kohta näette. Minä en voi tulla siihen liveen, kun tuota, mulla on bänni Twitchi, niin ei voi naamani näyttää sinne. Tämmönen. Ensi viikolla vietetään perinteisellä tyylillä taas, että katsojat valittaa noin puolet ja me valittaa noin puolet. Niin. Huomenna nähdään kummista. Huomenna nähdään on live-pelit. Minäpä siirryn tuohon telekkarin ääreen. Minä panin itse 50 tuohon hyppikseni. Toivottavasti hän voittaa. Ei kun illan jatkot vaan ja paskat oli ponarit, mutta paskat oli pelitkin, mutta onneksi meidän chatti ja oli kivaa kuitenkin, vaikka siellä oli vähän tuota trolleja välillä joukossa, mutta näillä mennään. Eikö huomiseen vaan ja moro.